Hei vaan kaikki rakkaat internet-ystäväni ja tervetuloa tänne. Mikä kuukausi? Tuntuu, että siitä on niin pitkä aikaa viimeksi kuvannut. Mun pitää oikeastaan katsoa kalenteri. Tämä on maaliskuun kuulumisvideon parin. Joo, tässä taas ollaan. Mennään suoraan kuulumisten parin. Tosiaan se selosluettelo jälleen kerran descriptionissa. Kyllä te tiedätte, miten tämä toimii. Paitsi jos on uusia katsoja. Tervetuloa kaikki uudet henkilöt myöskin, jos joku tänne on eksynyt tänne minun pienen internet-nurkkaukseen. Ottakaa hyvä asento. Ottakaa... Mä ajattelin, että se olisi jotain viskilasia, jotain niin kuin piippua poltella jossain niin kuin takkatulen valaisuudessa, mutta tehkää sitä vain 18 vuotta. Okei, nyt mennään asiaan. Tässä kuitenkin on taas, no ei nyt ehkä tällä kertaa ihan niin paljon asiaa kuin joskus aikaisemmin, mutta joo, mennään eka itse asiassa, ennen kuin mennään kuulumisten pariin, niin mä ajattelin, että voitaisiin tähän pitkästä aikaa ottaa tämmöinen uutisosio. Siitä onkin jo, mä en edes muista koskaan viimeksi, mutta tuossa nyt on ollut niin paljon asiaa tullut, kun on tullut Nintendo Directia ja sitten tullut Sonyn omaa Directia, eli State of Playta, ja Pokemonissa tuli Directia ja tämmöistä. Ja koska mulla kone ei ollut mulla käytössä, palataan siihen tarkemmin kuulumisosiossa, niin en päässyt niitä striimaamaan, niin se ärsytti paljon, koska olisi ollut kiva Directikin pitkästä aikaa, tai siis kuvata, koska siitä on ollut niin pitkä aikaa, kun sitä on viimeksi tullut. Mutta käydään nyt tässä sitten läpi ne, mitä on tullut ja mun mietteet sitten, kun on päässyt live-reaktiota tekemään. Niin aloitetaan ensimmäisenä, tuli tosiaan tämä Nintendo Directi. Mä en muista päiviä, koska ne tuli, mutta joskus siinä helmikuussa tuli. Joo, ei nyt maaliskuussa kuitenkaan tullut, mutta joo, kuitenkin Nintendo Directi pitkästä aikaa tuli. Niin en käy järjestyksessä läpi, mutta mulla on tällainen kätevä kuva mun kännykässä, missä on kaikki, niin käydään nyt tämän kuvan avustuksia lävitse. Niin siellä tosiaan se suurin juttu ihan lopussa oli Splatoon 3 julkistus, tulee 2022. Niin itse olen innoissani siitä, että olen iso Splatoon-fani ja tykkään Splatoon 1 ja 2. En ole pitkäkään pelannut Splatoonia, mutta Splatoonissa on se, että että vaikka niin kuin musta tuntuu, että mä oon päässyt sen pelin yli jo ja mun ei tee niin kuin mieli mennä pelaa Splatoon 2, niin aina kuitenkin, silloin kun mä niin kuin pelikuvakin näihin striimeihin, tai ei striimejä, näihin kuulumisvideoihinkin kuvasin, niin aina kun Splatoonin parin palas, niin tuli semmoinen, niin kuin, että jes, tää on hyvä peli, ja semmoinen niin kuin, että fiilis, että tekisi mieli pelaa pidempään tai niin kuin enemmänkin. Niin nyt sitten uusi Splatoonin tulossa vaikuttaa mielenkiintoiselta, no ei sitten ihan hirveästi näytetty vielä. Mun pitää antaa propsit kyllä sen trailerin tekijälle kautta editoijalle kautta käsikirjoittajalle, että kuka ikinä se onkaan tehnyt sitä traileria, mutta se oli mielenkiintoinen traileri. Se oli niin kuin, että siitä tuli niin sitä niin kuin Splatoonin semmoista niin kuin fiilistä läpi, että se oli tosi outo traileri, tosi oudosti leikattu, joku voisi jopa sanoa, että huonosti leikattu, mutta just siitä tuli just semmoinen Splatoon fiilis, että niin kuin Et ei välitetä ollenkaan mistään traditionaalisista niin kun asioista, vaan tehdään vaan tätä jotain random meininkiä. Tykkäsin siitä. Ja ihan sitten se, kun näytti vähän sitä pelikuvaa, niin oli kyllä ihan niin kun mielenkiintoista, että nyt sitten on Splatoon 3, kun alkaa matse, niin pystyy niin kun sinkauttaa itsensä mihin tahansa haluaa. En uskat kuitenkaan ihan mihin tahansa haluaa, että musta tuntuu, että siinä on joku semmoinen pieni alue siinä alussa, mihin sinkauttaa. Mutta kuitenkin saa vähän niin kun päättää, että mihin niin kun spavnaa itsensä, ettei kaikki aina spavnaa siihen yhteen pieneen rinkulaan, mikä on molemmissa päissä kenttää. Oli ihan mielenkiintoinen uudistus. Ja jotain uusia asioitakin siellä näkyy, jotain uusia gadgetteja, joku semmoinen rapusydemi taisi olla. En osaa niistä ihan hirveästi sanoa vielä mitään, koska en ole niin HC Splatoon pelaa, että heti huomaisin, että ahaa, tolla aseella on noin paljon lyhyempi latausaika, joten toi nyt en teki tässä todella paljon mielenkiintoisemman tästä pelistä. Mutta kuitenkin uusi aseta tulee, mikä on ihan kiva, ja varmasti tulee uusia kenttäkin, mutta ei siinä vissiin mitään uusi kentti näytetty. Sitten siinä näytettiin varmaan jotain, mitä mä olettaisin, että olisi vähän niin kuin yksinpelimateriaali. Siinä alussa olisi joku väärinpaileva Eiffel-torni. Ihan mielenkiintoista nähdä, että mitä se tulee. Mua niin kuin mielenkiintoista odotan sitä, että se kuvakulma oli vähän niin kuin sivusta päin. Että onko se niin kuin vähän, että se olisi, niin kuin, no Splatoonissa nyt on aina ollut vapaa kamera, mutta onko se niin kuin kuitenkin enemmän kuin pelkkää niin kuin räiskintää. Että mulla tuli vähän niin kuin joku niin kuin RPG-fiiliksi siitä, että, niin kuin että siinä olisi niin kuin vähän jotain niin kuin, että action shoot tai niin kuin adventure shooteria olisi niin kuin ehkä enemmän, mikä olisi mielenkiintoista, että se olisi pelkkää. Että, niin kuin, että toivottavasti se mielenkiintoisen yksinpelin aikaiseksi, odotan sitä innolla lisätietoja siitä. Sitten toi Directi alkoi tuolla Smash Bros. Ultimaten uudella hahmopaljastuksella, joka paljastui Pyraksi ja Mythraksi,
mistä olen erittäin innoissani. Kaikki toivoo Valuigia, mutta Valuigi saa mennä romukoppaan. Mun pitää nyt avautua. Miksi kaikki toivoo Valuigia? Mä en halua Valuigia Smashiin, koska niin kun, mitä se Valuigi tuo siihen Smashiin niin kun lisäksi? Eh, niin kun, joo, sillä on meemiarvoa, joo, mutta se on niin kun ainoa, mitä se niin kun siihen tuo. Mitkä olisi Valuigin liikkeet? No joo, ehkä sais Valuigista jotain niin kun näistä tennispeleistä tai golfipeleistä aikaiseksi. Mun niin kun, jos ajattelee sen, että Smash Bros. On tarkoitus olla niin kun fanservice kautta, niin kun, tai joku niin kun tämmöinen fanservice, niin kun, fanservice-peli, niin tota, ei, ja missä on niinku ikonisia liikkeitä ja kaikkea ikonisia kenttiä tällaista, mutta mikä on Valuigin ikoninen liike? Ei se ole ikoninen liike, jos se tennismailalla menee niinku heiluttamaan. Tai sitten mikä on ikoninen Valuigin kenttä? Onko se joku Mario Tenniskenttä? Ei. Ja sitten mitkä ovat niitä musiikkeja, koska Smash Brosin musiikit on mulle kaikki ne tärkeimmät, niin mitä musiikkeja Valuigista tulee tuohon Smashiin? Valuigi Spinball on jo Smashissa biisinä, ja se on Mario Kart-biisi, se ei ole Valuigi-biisi, niin tota, mä oon hyvin pettynyt, jos Valuigi tulee Smashin hahmoksi, ennen kuin siitä tulee, sitten toki, että jos Valuigista tulee semmoinen kunnon peli, ja sitten se jälkeen tulee Smashin, niin sitten se jälkeen kaikki ihan fine, mun niin kuin, että ei, Sakurai, Masahiro Sakurai, pidä pääsi, älä laita Valuigia Smashin, ja nyt tota, kaikki varmaan unlikeaa tämän mun videon. Mutta tota, mä oon iloinen, että se on tota Pyra ja Mythra siinä nytten. Että tota, siitä tulikin nytten tätä kuvatessa eilen. Tuli tuo video siitä, kun se Sakurai pelasi sillä Mythralla ja Pyralla. Ja vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta. Ja niin kuin tota, semmoiset kunnon old school hahmolta, että pystyy niin kuin vaihtamaan sen kaiken Mythra ja Pyran välillä, kun nykyään ei sitä Zelda ja Sheikkikään ei enää vaihtele keskenään, vaan ne on eri hahmoja, niin kiva saada taas tommonen vaihteleva hahmo nytten sitten pitkästä aikaa. Mä en usko sanoa pitkästä aikaa, koska kuitenkin siellä on joku hahmo varmaan, joka saattaa vaihdella, mutta mä en nyt saa päähän, niin niitä hahmoja on niin paljon, että siellä voi olla joku, joka vaihtelee, mutta en nyt ainakaan muista, että siellä olisi joku, voi varmasti korjata mua kommenteissa. Mutta tota, itse olen erittäin hypessäni taas sitten niitä Smashin niistä biiseistä, että siinä Sakura esittelikin siellä, niin sen tulee paljon biisejä Xenoblade 2. Tärkeimmät mulle on, että Xenoblade 2 medley tulee, koska niin Xenoblade 1 medley, kun se tuli Smash Bros. Wii U:hun, niin se oli semmoinen niin ultimate fanservice, semmoinen niin kuin, että aah, hetki. Nyt sitten sama tulee Xenoblade 2, mikä on erittäin mahtavaa. Ja sitten kanssa niin toi Counter-Attackin toi remix tulee, mikä on jees. Se siinä esittelyssä se remix-versio sitten Counter-Attackista ei kuulostanut ihan niin hyvältä kuin se alkuperäinen, mutta tota se, mä odotan innolla, että pääsee kuuntelemaan sen ihan ilman sitä Sakurain selostusta siinä taustalla, että kuulee niin kunnolla sen, koska siinä kuitenkin kuulosti, että siinä on sitä remixin tehty sellainen niin nopeammaksi sitä biisiä, että mikä sopii niin enemmän tuohon tappelupeliin, ja jos se on niin nopeampi biisi, niin se käy mulle, mutta jotkut instrumentit siinä kuulosti vähän semmoiselta, että en mä ollut ihan mikä maailman suurin fani sille, mutta täytyy kunnolla ekana niin ilman mitään taustahälyjä, että sä saa siitä sitten sen lopullisen version. Ja sitten tärkeimpänä on se Incoming, se tota bossibiisi Xenoblade 2, koko Xenoblade-sarjan lempibiisi mun mielestä, ja yksi parhaimmista bossibiisistä niin kuin mistään pelistä. Ja tota, mä odotin jo, että se ottaa toivon, että se olisi tullut siihen Smash Brosin silloin, kun tota, tuli niitä, koska niin kuin ennen noita DLC:tä, niin Smashissa oli jo joitain noita Xenoblade 2 biisejä, niin mä olin tosi pettynyt silloin, että sitä Incomingia ei ollut siinä, mutta nyt se on sen DLC:n kautta, ja tota, se menee nopeasti mun tuonne tota, favorite-listalle siellä siinä Music Playerissa. Mut joo, se on itse asiassa tänään jo taitaa olla tullut se Smash-hahmo, mä odotan innolla, että mä pääsen testaamaan sitä. Tuo on niin kuin ensimmäinen näistä DLC-hahmoista, mitä mä oikeasti innolla odotan, että mä pääsen pelaamaan sillä, että niin kuin mä en ole Smashia pelannut ollenkaan, niin kuin mä en ole pelannut sitä, mikä viime... Tai mä en ole Miniminillä, mä en ole pelannut ollenkaan. Mä en ole... Olisiko Terry ensimmäinen niistä DLC-hahmoista, millä mä en ole vielä pelannut ollenkaan, ja sitten sen jälkeen mä en ole milläkään DLC-hahmoa pelannut yhtään mitään. Nyt Pyra ja toi Mythra on semmoinen, mikä niinku tulee semmoinen, että haluan päästä kokeilemaan sitä taas pitkästä aikaa, niin ehkä saatan palata Smashinkin nytten sitten enemmän muutenkin kuin vain musiikkien takia. Tai siinä on niin kuin, että Terin jälkeen mä oon ainoastaan Smashia pelannut sen verran, mä oon mennyt kuuntelemaan niitä musiikkeja. Mutta en ole tosiaan niin hahmoja pelannut ollenkaan vielä. Mutta nyt Pyrällä ja Mythralla täytyy kyllä vähän kokeilla. Sitten myöskin tuo tuli ultimaattinen trolli hetki, kun tuli tuo Eiji Aonuma
tuli ruutuun siinä direktissä puhumaan Zeldasta. Se aloitti heti sieltä, että hei, nyt te varmasti odotatte paljon infoa tuosta Zelda Breath of the Wild 2, mutta minäpä en kerrokaan teille yhtään mitään siihen liittyen. Mutta sitten hän kertoi hyvän uutisen siitä, että toi Skyward Sword HD-versio tulee Switchille. Mukavaa, se on yksi mun lemppari Zeldassa, saanut vuorottelee ton Ocarina of Timein kanssa sieltä, että kumpi mun mielestä on se kaikkien aikojen paras Zelda-peli. Suosittelen pelaamaan nyt, kun se Switchillekin tulee. Suosittelen myös katsomaan mun Let's Playn siitä, wink wink, löytyy mun kanavalta. Voin pistää vaikka linkin descriptioninkin vielä, niin saa oikein ultimaattiset mainokset tästä aikaiseksi. Mutta tykkään Skyward Swordista hyvin paljon. En usko kuitenkaan, että mä tuun sitä ostamaan Switchille, koska ei siihen varmaan tule mitään uutta. Ja jos siihen tuleekin, niin se saa... Tai niin kuin, että mä tosi heikosti ostan pelejä uudestaan. Että niin kuin esimerkiksi, vaikka mä haluaisin paljon päästä pelaamaan ton Bowser's Furyn, mikä tuli ton 3D Worldin kautta, mutta silti mä en haluaisi ostaa sitä uudestaan, kun mä sen omistan jo Wii Ulle. Mutta kun mä kuitenkin... Ehkä joskus sen tuun ostamaan, koska kuitenkin mä haluaisin pelata sen Bowser's Furyn läpi, mutta mä oon niin tosi skeptinen ostamaan peliä uudestaan, vaikka niin niihin tulisi jotain uutta. Niin en usko, että mä tuun tuota Skyward Swordin ostamaan, mutta suosittelen teidät ostamaan, jos kiinnostaa, koska nyt siinä on myöskin mahdollisuutena pelata se ilman liikeohjauksia, vaikka mun mielestä ne liikeohjaukset toimi hyvin, vaikka välillä olikin ehkä jotain epätarkkuuksia, mutta mun mielestä se liikeohjaus toi siihen peliin paljon lisää kivaa ja oli hyvä lisä siihen Zeldaan, niin suosittelen pelaamaan liikeohjauksella, mutta nyt on myöskin vaihtoehto tuolla toisella tatilla niin kun tehdä, niin kun jos se tatti työnnät ylöspäin, niin sitten se niin kun lyö alhaat ylöspäin, ja jos laitaa alaspäin, niin, ja niin, kun, niin lyö niin kun tatilla pystyy melkein niin kun Metal Gear Rising Revengeance -tyyliin, mutta kuitenkin simppelimmin, koska siinä Risingissa sun piti niin kun, tässä niin kun ikään kuin just löit sillä niin kun miekalle, että jos sä, et sä niin kun pystyt, vaikea se, että, mutta niin kun kuitenkin nappiohjaukset on se on pääasia. Sitten oli myöskin tämä Project Triangle Strategy, eli tämän Octopath Travelerin tekijöiltä, eli Square Enixiltä uusi tämmöinen pikseligrafiikkainen 3D-roolipeli, mikä oli ottanut nyt vaikutteita Fire Emblemista. En usko, että mä tuun pelaamaan, vaikka se näytti kyllä ihan hyvältä. En ole pelannut Octopath Traveleriäkään, ja jos mä haluan tommosia strategiapelejä pelata, niin mä haluan pelata Fire Emblemeitä mieluummin. Sitten Mario Golf Super Rush, se oli ehkä ei se kyllä ollut tämän direktin paras peli mulle, mutta se oli ehkä toistaiseksi paras peli, voisin sanoa. Niin vaikuttaa mielenkiintoiselta, mä en ole Mario Golfia pelannut itse asiassa koskaan. Mä tykkään sinällään golfipeleistä, mutta mä kuitenkin haluan, että ne on sanottu niin kuin arkademaista, ettei ne ole semmoista niin kuin tylsää simulaatiogolfia. Ja toi näyttää nyt siltä, että, niinku, että siitä saisi niinku paljon hupia aikaiseksi tämmönen mun tyylinen golfi-fani. Että kun siinä oli se ihme, oliko se kuin speed golf nimellä se, että niinku kaikki lyö samaan aikaan, sitten niinku juosta sinne oman pallon luokse, ja siinä oli kaikki power-appeja, ja sun muita ne pystyi taklaamaan muita pelaajia. Sitten mä jossain näin, että oliko se kuin Luigi ja Bowser tuli hakkaamassa golfmailoilla niinku toisiansa jotain tällaista, että siinä pystyisi jotain niinku tappelemaankin jotain tällaista, niin vaikutti ihan mielenkiintoiselta. Ja toivon, että se on niin kuin hyvä moodi ja niin kuin syvällinen moodi, mutta kaikista eniten mä toivon, että se tarinamoodi on syvällinen moodi, koska tarinamoodi mua kiinnostaa hyvin paljon, ja se on se syy, että jos se on hyvä, niin sen takia mä tuun sitten sen pelin ostamaan. Mutta mä oon kuitenkin sattin vähän skeptinen sen tarinamoodin suhteen, koska niin kuin, mä olin myös hypeissäni tuon Mario Tennis Aces, sen pelin siitä tarinamoodista, mutta se oli hyvin yksinkertainen ja loppujen lopuksi aika heikko. Ja niin kuin, että mä pelasin sen läpi silloin, kun se joskus oli viikon siinä Switch Online-jäsenten pelattavissa siinä ihme Game Trialissa, niin sen pelasi helposti siinä viikossa läpi sen tarinamoodin, ja sitäkään jaksanut pelata kuin ehkä jonkun tunnin maksimissaan kerrallaan. Niin, toi kyllä näytti sinällä niin kuin syvällisemmältä tarinamoodilta, että se näytti vähän enemmän semmoista niin kuin, että siinä niin kuin seikkailtiin, niin kuin, en mä nyt uskalla sanoa open worldissa, mutta kuitenkin vähän semmoista niin kuin avoimessa tilassa niin kuin liikuttiin, kun sitten taas niin kuin toi, se Mario Tenniksen story mode oli vaan niin kuin semmoista niin kuin world mapissa mentiin niin kuin ympäri, ja sitten ne oli semmoisia yksittäisiä niin kuin tenniskenttiä ja tennishaasteita vaan käytännössä.
niin tuo näytti syvällisemmältä ja odotan kyllä innolla lisätietoja. Sitten oli Plants vs. Zombies Battle for Neighborville Complete Edition. Ei kiinnosta, tuokaa takaisin alkuperäisen Plants of Zombiesin kaltainen strategiapeli. Niitä tarvitaan, ei noita Plants vs. Zombies -räiskintöjä. Eikä myöskään Plants vs. Zombies 2, joka on sitä samaa kuin se ykkönen, mutta se pilattiin mikrotransaktioilla. Tuokaa se ykkönen. Ees niinku HD-versio tai remasteroita tai jotain, mutta tuokaa niinku ykköstyylistä Plants vs. Zombies, ja niitä kaivataan. Sitten oli Fall Guys Ultimate Knockout Switchille. Ei kiinnosta mua. On ihan... Olen Darmiolla, kun on pelannut sitä niinku plussan kautta ilmaiseksi saatua Fall Guysia, niin se oli ihan kivaa pari matsia, mutta ei se sieltä oikein kannattanut tai niinku kantanut pidemmällä, ainakaan niinku yksin pelattuna. Kavereiden kanssa varmasti olisi hauskempaa, mutta mä odotan, että kun se kuitenkin on julkaistu, että se tulee Xboxille, ja mä toivon, että se tulee myöskin sitten Xboxin Game Passiin, niin se olisi, että se on hyvä semmoinen Game Pass-peli, että ei tarvitsisi maksaa siitä, voisi pari matsia joskus siihen kokeilla. Monster Hunter Rise ei kiinnosta ollenkaan. Monster Hunterin jotain, en muista, kolmosen demoa mä oon joskus ehkä kokeillut, mutta ei ole ehkä Monster Hunter ihan se mun sarja. Sitten yllättävä oli Miitopia, eli 3DS-peli tuli Switchille, tai on tulossa Switchille, ja mielenkiintoista, että niinku ne porttailee 3DS-pelejä, ja saisi kyllä tulla muitakin pelejä. Mielenkiintoista, että miksi just Miitopia. Mutta se on ihan hauska semmoinen peli, sitä mä en jaksanut loppuun asti pelata. Mä itse tykkään enemmän Tomodachi-laivista, että niinku ne molemmat on vähän tommosia samantyylisiä, että Mii-hahmoilla tapa tehdä jotain randomit sydämeitä. Et sinällään toi Miitopia on enemmän peli kuin Tomodachi-life, että jos kaipaa niinku enemmän pelimäistä tommoista niinku randomia hassuttelua, niin sitten toi Miitopia on ehkä parempi, mutta mun mielestä se hassuttelu oli ja se randomius oli noissa peleissä se paras osa-alue, ja Tomodachi Life on paljon niinku hauskempi ja randomimpi, minkä takia mä itse tykkään enemmän Tomodachi Liveista. Niin et sinällään Miitopia oli ihan hauska sen verran, mitä sitä jakso, mutta kyllä sitä sitten niinku alkoi kaipaamaan enemmän Tomodachi Liven pariin, kun alkoi kaipaa enemmän sitä niinku hassuttelua ja randomiutta. Niin suosittelen sitä enemmän, mutta Miitopiakin ihan mukava, jos se näytti mukavalta. Mutta kannattaa muistaa se, että siinä on kuitenkin se on aika automatisoitu se tappelu, että se käytännössä voit itse valita vaan omat liikkeensä, ne muut tekee tietokone, ja ei ne ole mitään super syvällisiä ne omatkaan liikkeet, että niinku, et suurin syy, minkä takia se mulla jäi kesken, on ehkä se, että ne taistot alkoi käymään yksitoikkoisiksi, että ei kannata odottaa mitään syvällistä, että siinä oli se, että kun niinku, että se ei niinku ollut kumpaakaan, että se ei ollut niinku hyvä roolipeli, ja se ei ollut tarpeeksi hauska ja random, minkä takia se niin mulla jäi ehkä kesken. Että niin et mä olisin voinut antaa sen yksitoikkoisen roolipelielementin niin anteeksi, jos se olisi tapahtunut paljon niitä randomeja ja hauskoja asioita. Ja niitä ei mun mielestä tapahtunut tarpeeksi paljon ja tarpeeksi randomeita. Että niin minkä takia se sitten mulla jäi kesken. Että Tomodachi Life teki sen paljon paremmin, että siellä tuli niin oikeasti välillä randomi asioita kunnolla niin vastaan. Sitten Knockout City. EA on tämmöinen Fortnite-tyylinen polttopallopeli. Ei kiinnosta, koska EA sinällä niin kuin, että toi näyttää mun mielestä semmoiset ihan niin kuin, tai että siinä on niin kuin potentiaali olla semmoinen niin kuin Splatoon-tyylinen niin kuin tämmöinen niin kuin hauska moninpeliräiskintä. Tai semmoinen niin kuin, tai niin kuin, että siinä näytti olevan semmoista niin kuin potentiaali semmoisen niin kuin eloon kuin mitä Splatoonin siinä maailmassa ja kaikessa niin kuin on. Että Splatoon tuntuu semmoisen niin kuin, se on vaikea se, että, mutta kuitenkin, että se maailma tuntuu eloisalta ja pirteältä ja semmoisen, niin kuin, että sydämelliseltä tai semmoiselta, niin kuin, että siellä on kiva viettää aikaa. Ja toi näyttää semmoiselta, että siinä on niin kuin potentiaali samaan, mutta sitten, koska siinä on EA-julkaisijana, niin en usko, että siitä tulee semmoinen. Musta tuntuu, että se tulee olemaan semmoinen yrittää niin kuin Fortnitein kilpailijaksi. Ja musta tuntuu, että sitten on semmoinen, minkä takia se ei mua kiinnosta. Mutta niin muuten, se niin kuin pallon heittely sun muut, niin ne efektit sun muut tuntuu tosi tyydyttävältä, että se saattaa olla tyydyttävää pelata, mutta niin, monin pelijuttu, niin ei oikein kiinnosta mua. Sitten DC Super Hero Girls Teen Power. Mä vaan niin kuin mietin, että minkä takia tätä näytettiin direktissä, koska niin kuin siis siinä on niin kuin DC-supersankareita, niin kuin naissupersankareita, ja mä ymmärrän, että se on niin kuin
hyvä peli olla olemassa ja niin kuin tärkeä peli niin kuin olla myöskin olemassa. Mutta kun ajattelee sitä kohdeyleisöä, joka katsoo Nintendo Directejä, niin musta tuntuu, että ton pelin kohdeyleisö ei katso Nintendo Directejä. Ja toi peli vaan näytti rumalta mun mielestä. Et niin kun, en tule ostamaan sitä, en ole kohdeyleisöä sille. Ja näytti vaan rumalta se peli. Näytti niin kuin Pleikkari 2 aikaiselta peliltä. Mutta kuitenkin siinä oli niin kun, että ideana tärkeä ja hyväkin. Mutta niin kun näytti vaan niin kun objektiivistikin katsottuna niin kun huonolta peliltä. Sitten Star Wars Hunters, sitten näytti yhtään mitään, se oli tosi huono traileri, siitä ei niin kun oikeasti näytty yhtään mitään, niin en osaa siitä sanoa yhtään myöskään mitään. World's End Club näytti, siinä tuli aika hype nousemaan, koska sitten sanottiin, että se on samalta tekijöltä, kuin jotka ovat tehneet Danganronpat ja Zero Escapein. Ja mä en edes tiennyt, että Danganronpa ja Zero Escape on samalta tekijöltä. Et mä oon itse iso Zero Escape-sarjan fani. Mä oon itse asiassa tälläkin hetkellä pelaamassa Virtuous Last Reward, joka on sen sarjan toka peli. Ja se 999, se eka osa sitä peliä tai sitä sarjaa, niin on mahtava. Siinä on niin kun ehkä pelien paras plot twisti, mitä mä oon ikinä kokenut. Varsinkin DS-llä pelattuna, tai 3DS-llä pelasin, mutta sama asia. Pleikkari 4-versiossa ei välttämättä ole ihan yhtä vaikuttava se plot twisti, mutta DS-llä pelattuna, täydellinen plot twisti. Sitä mä en koskaan voi vaan sanoa sitä tarpeeksi. Mä aina mainitsen sen, kun multa on mahdollisuus mainita sitä. Mutta World's End Club, niin niiltä tekijöiltä, niin näytti ihan mielenkiintoiselta, että siinä oli joku niin kuin peli, mitä ne siinä pelaa. Ja niin kuin, kyllä nyt se, kun mä en tiennyt, että niin kuin just Danganronpa on samalta tekijältä, ja Danganronpa mua on kiinnostanut pitkään, niin nyt se Danganronpa kiinnostaa mua vielä pidempään tai enemmän, kuin tietää, että ne on samalta tekijältä Zero Escapein kanssa. Mutta sinällään just kun Zero Escapeissa on aina, niin kuin, ne on niin kuin visuaalinovelleja sekoitettuna escape roomeihin, että niin kuin niissä on sellainen tietty peli menossa, sellainen niin kuin nonary game menossa, niin sitten tuossa World's Endissä oli joku peli menossa, ja sitten kanssa, niinku, mä en tiedä, onko Danganronpissa joku tommonen peli menossa, mutta kuitenkin, kun on kattonut jotain niitä hahmokuvia, niin niinku, tulee mieleen heti joku niinku Zero Escape tai semmonen, niin huomaa kyllä niinku, samankaltaisuuden noiden kanssa, niin odotan innolla World's End Clubia, ja sinällään vähän skeptin mä sille oon siinä suhteessa, että se näytti, että siinä, tai niinku, että se ei, koska se on niinku, siis mä tykkään noista, kun ne on niinku visuaalinovelleja sellainen, jossa sitten on niinku Phoenix Wright-tyylisiä semmosia, että siinä on joku mysteeri taustalla ja sitten just niinku on joku peli kanssa sit siinä, mitä sitten niinku pelataan vähän niinku Saf-tyylisesti, Saf-leffojen tyylisesti. Mut sitten toi näytti enemmän vähän niinku ehkä roolipelimäisessä, kun ne siellä pyöräillä siellä jossain meni tekemään tai juttuja semmoista. Ja täytyy katsella vähän tarkemmin, mitä siitä tulee, mut se alku näytti mielenkiintoisesti, kun siinä oltiin jossain pelissä, mut siinä jotenkin pääset pelistä pois, ja sit se oli tänne pyöräillä sillä miljoona kilsaa pitkällä pyörällä. Ja mutta täytyy katsoa, millaista siitä tulee. Odotan kyllä ihan mielenkiinnolla lisää infoa. Outer Wilds, en ole sitä, tai on kokeillut pelata sitä Game Passin kautta, tai jätin sen kesken, sillä hetkellä tuntuu, että mä en ole tällä hetkellä oikeassa mielentilassa tätä peliä varten. Mä haluan kokeilla sitä pelata joskus uudestaan, koska mä tykkään aika luupeista, ja tuossa tosiaan on ideana se, että maailma tuhoutuu 22 minuutin päästä, ja sen jälkeen sä niin kuin heräät uudestaan, ja sitten jatkat sitä tutkimista, ja sitten siinä on semmoinen oma niin kuin syklinsä, että niin kuin, missä se niin kuin planeetat sun muut menee siellä niin kuin 22 minuutissa. Silloin kun mä pelasin sitä Game Passissa, mä en edes päässyt siihen asti sitä peliä ennen kuin mä edes pääsin lentämään sillä avaruusaluksella, ennen kuin edes se aktivoitu se, niin kuin se aikaluuppi, niin mä en edes päässyt siihen asti ennen kuin mä kyllästyin siihen. Niin mun pitää antaa tälle joskus uusi mahdollisuus, mutta se on edelleen Game Passissa. Jos mä haluan sen palata, mä pelaan sen Game Passin kautta, mutta hienoa, että se tulee Switchille myöskin. Monista on kuitenkin kehunut. Samurai Warriors 5 ei kiinnosta yhtään, jos mä haluan pelata Warriors-peliä, niin mä pelaan Hyrule Warriorsia. Apex Legends ei kiinnosta ollenkaan, koska monin peli räiskintä. Legends of Mana, se näytti tosi hyvältä, ja mä en nyt muista, mikä osa Mana-sarja toi on. Onko se nyt niinku eka osa? Ja sitten se Legend of Mana, sitten se, oliko se Trials of Mana, sitten se kakkososa? Ja sitten kolmososa oli se joku uusi juttu, mikä tuli eka kertaa länteen vasta tai vähän aikaa sitten tai jotain, en mä nyt muista. Mutta kuitenkin näytti ihan mielenkiintoiselta. Kyllä mä ehkä joskus menen noihin kokeilen noita mana-RPGtä, kun se
joku niistä manapeleistä on niin kuin tuolle SNES Minillekin saatavilla, niin sieltä ainakin joskus haluan kokeilla sitä, niin ehkä joskus en tiedä. Capcom Arcade Stadium, se oli free-to-play arcade-pelejä, mä en itse ole klassisten arcade-pelejä mikään suurin fani, niin ei tuokaan kiinnosta. Niin seuraava peli. Sitten tämä, mikä mua eniten kiinnosti tässä koko direktissä, eli Famicom Detective Club. Niistä tuli semmoinen kokoelmapaketti, missä tuli The Girl Who Stands Behind ja sitten The Missing Heir. Niin ne kiinnostaa kyllä tosi paljon, koska ne on visuaanovelleja, ja ne on vissiin Nintendo tekemiä visuaanovelleita, missä on Metroidin joku käsikirjoittaja, pääsuunnittelija, joku semmoinen tehnyt noin visuaanovellit tai kirjoittanut noin visuaanovellit, ja ne on niinku nimensä mukaisesti Famicomille tullut, eli niinku NESille tullut ainoastaan vissiin Japanissa, niin ne niinku tulee remakeina tai remasteroituna tai jollain sitten pakettina sitten Switchille myöskin länteen, ja se artstyle näytti vaan tosi hyvältä. Mä tykkäsin niin paljon siitä artstylesta ja hahmoanimaatiosta ylipäänsä, koska yleensä noissa visuaanovelleissa aina on vaan niinku joku hahmospraitti paikallaan, ja sitten ehkä niinku korkeaan tulee joku feidi, kun se niinku mennäänkin toiseen asentoon. Mutta tossa niinku, niillä oli oikeasti jopa niinku animaatiota, mikä näytti tosi hyvältä. Ja odotan kyllä innolla vähän kyllä skeptinen, kun mä menin sitten eShopiin katsomaan, niin se on 60. Mutta toisaalta siinä tulee 2 peliä, mutta kyllä mä kuitenkin voin sen 60 maksaa, että kuitenkin taitaa olla siihen niihin Switch Online-kupongeilla saatavina, että periaatteessa sen saa myöskin 50, mikä on ihan jees. Mutta kyllä mä kyllä tuun kyllä ehdottomasti ostamaan ja pelaamaan ainakin jossain vaiheessa. En sitten tiedä, tuleeko täyteen hintaan vai mihin hintaan, mutta kyllä ainakin jossain vaiheessa tuun sen ostamaan, ja oli kyllä ehdottomasti se kaikista mielenkiintoisin tuossa direktissä toi peli. No More Heroes 3 näytettiin lisää, se ei kiinnosta, mua en oppinut aikaisempikaan. Hyrule Warriors Edge of Calamityin tulee expansion passi. Se oli yllätys, ja se oli vähän kyllä semmoinen, niin kuin, että miksi, koska niin kuin, tai niin kuin on kuullut kuitenkin, tai niin kuin, että jotenkin mulla on semmoinen kuva tosta pelistä, että kaikki oli hypessä, kun se tuli, mutta sitten kaikki oli pettyneet siihen, että kummonen se tarina sitten loppujen lopuksi siinä pelissä olikaan. Ja nyt toi sitten tuntuu, toi expansion passi nyt tuntuu vähän semmoiselta mulle, että se on vähän semmoista, niin kuin, että ostakaa nyt vielä vähän jotain, koska sitä ei ollutkaan niin iso myyntimennässä, kun me odotettiin, niin me nyt halutaan vähän vielä niin kuin rahaa, että oli meille kannattavaa. Sitten on vähän semmoinen niin kuin ahnefiilis mulle. Mutta toisaalta kun ajattelen, niin oli Hyrule Warriors, niin kuin alkuperäisenkin oli niin kuin DLC:tä, ettei toi sinälle mitään uutta ole. Mutta en mä tiedä, jotenkin toi tohon, niin kuin, just tohon Hyrule Warriorsin toi expansion passi tuntuu vähän semmoisen niin kuin miksi ahnefiilikseltä. En tiedä minkä takia. Sitten Animal Crossingin tuohon New Horizonsiin tulee Super Mario-kamaa. Ihan jees. Mä oon kuitenkin Animal Crossingin jo lopettanut sen pelaamisen, niin kyllä mä ne käyn ehkä joskus siellä ostamassa, mutta en mä nyt niin kuin kuitenkaan ajatellut palavani sen pelin pariin mitenkään sen suuremmin. Sitten mä en saa tuosta logosta selvää. mikä toi on toi logo? Frontier Remastered. Mulla ei ole kyllä yhtään muistikuvaa, mikä se oli. Niin en osaa siitä sanoa mitään. En kyllä muista mitään, mikä se oli. Sitten Neon White. Oliko tämä se peli, mikä oli vähän niin kuin first person räiskintää, mut korttipohjaisena? Mä en tykkää korttipohjaisista peleistä, niin ei kiinnosta, mutta itse se liikkuminen, sun muu taistelu näytti ihan tyydyttävältä, mutta se näytti semmoiselta, että siinä menee sormet solmuun ja ajatukset sekaisin, kun pitää siinä nopeudessa niitä kortteja, niin kuin ajatella, että mitä korttia nyt käyttää tähän näihin liikkeisiin ja kaikkea, että näytti liian sekaiselta ja muutenkin korttipohjan ei mua kiinnosta. Bravely Default 2 näytti jotain, mutta ei kiinnosta, kun en ole aikaisempikaan pelannut ja muutenkin JRPG ei nyt lähtökohtaisesti hirveästi mua kiinnosta. Tales from the Borderlands oli sinällä iloinen yllätys, koska mun mielestä toi on yksi parhaimmista Telltalein noista peleistä. Mä ehkä sanoisin, että paras Telltale mikä on tullut mikä se Wolf Among Us? Oliko se sen niminen? Wolf Among Us? Taisi olla. Mikä on tullut Wolf Among Usin jälkeen. Ja mä en oo Borderlands-fani. Mä oon pelannut ainoastaan Borderlands 1, enkä sitäkään läpi asti. Mut toi Tales from the Borderlands oli mun mielestä oikein hyvä
Borderlands-peli, tai niin kuin, en mä nyt sanoisi Borderlands-peli, mutta niin kuin Telltale-peli. Ja tota, suosittelen kyllä, jos niin kuin ollenkaan Telltale-peleistä tykkää, niin tuota, oli hyvä peli Telltale-faneille ja ei välttämättä niille, jotka Telltale-tyyliset pelistä tykkää, mutta niin kuin, suosittelen. Hadesksesta tulee fyysinen versio, ihan jees näköinen oli, mutta ei nyt Hades ihan hirveästi mua kiinnosta. Stoops the Zombie in Rebel Without a Pulse. Näyttää tosi rumalta. Mun mielestä onko toi Stoops the Zombie joku niin kuin, tuota, klassikkopeli? Tai joku niin kuin, nyt tulee pitkästä aikaa uusi Stoops the Zombies, tai onko toi joku remasteri jostain vanhasta, tai en tiedä. Mutta niin kuin näytti tosi rumalta. Ei kiinnosta mua ollenkaan, mutta jos on joku klassikkopeli, niin hieno, että tulee klassikkopeli Switchille, mutta mua ei kiinnosta yhtään, ja näytti mun mielestä rumalta. Klassikkopelissä puheen ollen Ghosts and Goblins Resurrection, siitä näytettiin lisää matskua. Ei kiinnosta mua, mun näyttää hyvältä, ja varmasti Ghosts and Goblins faneille varmaan hyvä peli on. Ja taas klassikko Ninja Gaiden Master Collection, ei Ninja Gaiden ei kiinnosta mua ollenkaan, niin ei myöskään tuokaan kiinnosta mua ollenkaan. Näin. Ja siinä oli Nintendo Direct 50 minuuttia käyty 30 minuutissa. Oli hyvä tota, mä itse tykkäsin tuosta Directistä sellainen, että mulla ei ollut mitään semmosia super, hyper, hypejä, mitä ehkä niin kuin monella muulla oli. Ja tota, mä kuitenkin saan sit ihan tarpeeksi, että tota Splatoon 3 oli mukava juttu. Ja sitten myöskin se Famicom oli erittäin, tai Famicom Detective Club oli erittäin hyvä. Ja sitten Mario Golfi näytti myöskin erittäin hyvältä. Ja muut oli ehkä vähän semmoista, että nee. Ja toki niin kuin Smash Ham oli myös oikein hyvä. Mutta niin kuin, että kyllä siinä viihtyi sen 50 minuutin aikana, että ei tullut semmoinen fiilis, että loppuispa jotain. Niin kuin, että tuntui kuitenkin, että sain ihan tarpeeksi sieltä 50 minuutilta. Että tota, oli ihan jees, ei kuitenkaan mikään mieltä räjäyttävä direkti, mutta ihan jees, ja se on ihan fine mulle. Että niinku, et mua ärsyttää se, että jos ihmiset alkaa niinku nytkin huutaa netissä, että tämä on ihan surkea, että nyt kaikki niinku menee unlaikkaamaan noita, pistämään peukut alas kaikille niin tolleen Nintendo Directille, niin sitten Nintendo ajattelee sitä, että okei, kukaan ei tykkää meidän Nintendo Directistä, niin me ei tehdä sitä enää, niin sit mä oon saattelin, että niin kuin, että me saatiin kuitenkin uusia pelejä ja niin kuin hyviä uusia pelejä, se on ihan fine mulle, niin, tota, niin tehkää lisää niille direktejä, älkää ajatelko nyt, että ei me tykätä teidän niin direkteistä, niin tuota, olkaa onnellia siitä, mitä saatiin. Mutta joo, mutta kyllä mä ymmärrän, että hype on saattanut olla korkea, että kun niin pitkä aika tuosta viime direktistä on ollut, mutta itse kuitenkin saan sitä ihan sitä, mitä odotinkin, tai halusin, tai no, en mä tiedä, mitä mä sieltä halusin. Mutta sitten seuraavia näitä lähetyksiä tuli Sonyn State of Play, jossa näytin uusia pelejä. Tätä ei käydä niin yksityiskohtaisesti, koska niin kun, tämä oli aika huono show. Mitä siellä tuli? Siellä tuli yksi uusi peli, ja se oli se ihme samurai, tai se ihme, ei samurai, mutta se ihme, se pau, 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 pau. Se tota, kung fu-peli, tai se joku, mä en muista sen pelin nimeä, mutta ei nyt ihan hirveästi mua kiinnostanut, että tota, en ole mikään kamppailulajien sellainen niin kuin suurin ystävä, niin ei se siinä aina niin kuin kiinnostanut. Ainoastaan ton Sonyn se kiinnostavin peli mulle oli se, oliko se nyt Kona nimellä, se tota, missä oli se, oli sitä niin kuin third person toimintaa, vähän niin kuin puzzle-ratkaisua, ja sitten oli niitä ihme musti ihme pallo-otuksia, jotka niinku, että se näytti ihan joltain niinku Pixar-animaatiolta tai joltain DreamWorks-animaatiolta tai joltain. Että se niinku näytti erittäin hyvältä mun silmiin ja niinku haluaisin päästä sitä pelaamaan ja kyllä mä sen joskus tulen myöskin varmasti ostamaankin. Ja tota, se oli niinku ainoa, mikä oikeasti näytti sellainen hyvältä. Mutta sitten niinku muuten, niin mulla oli semmoinen fiilis jatkuvasti, että minkä takia toi State of Play on nyt tullut. Että siellä ei ollut mitään semmoista peliä, minkä takia se olisi nyt pitänyt just nyt tulla. Ja minkä takia ei vaan odotettu myöhemmäksi, että ne olisi saanut oikeasti näytetty jotain niin kuin, koska niin kuin kaikki odotti varmaan jotain niin kuin Ratchet & Clank gameplaytä tai jotain niin kuin Horizon Forbidden West-pelikuvaa tai God of Waria tai jotain, mutta niin kuin ei tullut mitään niistä. Ja että siellä ei ollut niin kuin mitään isoa Sonyn peliä. Toki lopussa tuli Final Fantasy 7, mutta niin kuin, että ei ollut mitään noista niin kuin iso Sonyn pelejä, ja ainoastaan vaan yksi uusi peli, niin sitten oli semmoinen, että miksi?
minkä takia toi State of Play tuli nyt, minkä takia sitä ei voitu odottaa siihen asti, että ne on saanut jotain pelikuvaa näyttää tota Ratchet & Clankista tai jostain. Et niin kun, en ymmärrä, toi tuntuu vaan niin turhalta toi koko esitys. Ja sitten muutenkin se One More Thing sinne loppuun, että niin kun, et se oli, niin kun One More Thing siinä lopussa oli, että nyt Final Fantasy 7 remake tulee pleikkari vitoselle. En minkä takia, että se on vähän niinku sama, että jos se on One More Thingina toi, että niinku Skyward Sword tulee niinku Switchille. Että ei noin niinku niinku portaukset ole niinku niin ihmeellisiä, että niitä pitäisi niinku One More Thingina näyttää. Että tai niinku ehkä toi Skyward Sword kuitenkin ehkä vois olla parempi One More Thing, koska se on kuitenkin aika vanha peli jo. Mun niinku että vois niinku ajatella sitä, koska niinku että kun toi Final Fantasy 8 remake on niinku tota aika uusi kuitenkin, mutta ajatellaan tilannetta, että Switch on just tullut ja Mario Kart 8 Deluxe ei ole vielä tullut ulos. Ja sitten te katsotte hypeessä niitä Nintendo Directia ja sitten tota One More Thing, viimeinen paikka, mitä meiltä tulee, on se, että Mario Kart 8 Deluxe-versio. Niin tuo on niinku, että se olisi ollut yhtä iso niinku tommonen antikliimaksi kuin nyt toi Final Fantasy 7 portaus tolle tota Pleikkari Vitoselle, niin tota ei. Ei kiinnosta mua ollenkaan, ei semmosia saa olla. Semmosia ei saa olla One More Thingina. Olen nyt, pitää laki tehdä sen suhteen. Toki siihen nyt tuli jotain uudistuksia, että jotain muusia kameraa tai jotain niin kuin grafiikka paranee. Ja mitä siellä sitten oli, joku oli sitten se Yuffie DLC tai joku niin kuin uusi tämmöinen episodi, mikä pitää kuitenkin erikseen ostaa. Eli niin kuin, että pitää ostaa niin kuin se Pleikkari Vitosen se remake, mutta sitten siinä pitää erikseen ostaa sit se niin kuin extra episodi. Mutta sitten toki, että jos omistaa sen remakein Pleikkari Nelosen, niin siihen vitosversion saa päivittää ilmaiseksi, mutta se kuitenkin se extra episodi pitää aina sitten niin kuin ostaa kuitenkin. Ja se extra episodi on vaan sillä vitosella, että sitä ei saa ostettua sille Pleikkari Neloselle. Ja niin kuin semmoinen chide, mitä se oli. Mutta sitten siinäkin tuli sitten State of Playn jälkeen tuli sitten mukavia hauskoja uutisia siinä, että koska toi remake on nyt vissiin tässä kuussa taitaa olla, vai onko se ensi kuussa vastaan, mutta kuitenkin tulee plussapeliksi, että saa sen plussassa, että sen Pleikkari 4 version saa plussassa, mutta sitä Pleikkari Plus-versio, sitä ei saa ilmaiseksi päivitetty Pleikkari 5-version. Niin kuin, että vaikka nyt ottaisi plussassa sen Pleikkari 4 Final Fantasy remaken, niin täytyy kuitenkin sitten ostaa se Pleikkari 5 remake, ja sitten siihen vielä ostaa sit se, tota, se extra episodi. Ennen kuin aika jännä meininki siellä menossa. Mutta tuota, joo, että State of Playsta ei ole oikein muuta sanottavaa. Ainoa hyvä juttu, se oli se Kona-juttu, se hieno Pixar-animaatiopeli. Mutta muuten oli koko ajan semmoinen fiilis, että minkä takia tämä on tehty. Sitten viimeisenä tuli sitten Pokemonista uusi tämmöinen direkti, kun Pokemon täytti 25 vuotta, niin sitten paljastettiin uusia asioita siellä, niin se alkoi tuolla tota Pokemon Snap uudella pelikuvalla, ja se Pokemon Snap näyttää kyllä erittäin hienolta edelleenkin, siinä näytettiin fotomoodia ja sun muuta. Mä toivon, että tulisi labotuki sille, labo VR-tuki, mä haluan sen, se olisi niin täydellinen, mikään ei ole niin täydellinen yhteen sopivuus, kuin se labopahvikamera ja sitten toi snappi. Tehkää siihen, please. Et niin kuin mä oon skeptinen sen suhteen, että tuuko mä tota peli ostamaan. Et kuitenkin se alkuperäinen snappi on sen verran lyhyt kokemus, että et jos se on sen tasoinen kokemus, niin se ei ole ollenkaan sen 60 arvoinen. Mutta mun täytyy odottaa arvostelua sun muuta, että mä niinku saan selville sen, että kuinka pitkä ja laaja peli se oikeasti on, että niinku, et onko se sen 60 arvoinen mulle. Mutta jos mä sanon, että siihen tulee labotuki, niin sit mä lupaan ostaa sen heti, ja voin jopa ennakkotilata sen heti, ja silloin mua ei kiinnosta ollenkaan, että onko se laaja vai kuin suppea peli se on, mutta jos siihen tulee se labotuki, niin sit mä ostan sen heti. Mä lupaan sen nyt tähän videolle, ja en mä teen sen. Koska se olisi niin täydellinen juttu. Musta kyllä vähän tuntuu, että sitä ei tule olemaan, koska se labo on aika kuollut. Mutta olisi se vaan niin siistiä. Sitten sen jälkeen sitten tuli tämä Pokemon Pearlista ja Diamondista remake.
ja mikä se oli, Brilliant Diamond ja Shining Pearl. Ja tosiaan generaatio 4 on mulle erittäin tärkeä genre tai generaatio, koska se on niin kuin, tai niin kuin se on, ehkä sanoisin, että ensimmäinen tommonen Pokemon, minkä mä niin kuin ymmärsin, tai niin kuin siinä oli niin kuin, että kuitenkin niin kuin Goldista mä aloitin, mä oon Yellowtakin pelannut just lapsena, ja sitten Emerald on ehkä se nostalgisin mulle, tai Gold ja Emerald molemmat, mutta niin kuin Emerald on se mun ensimmäinen niin kuin omistamani Pokemon, mutta sitten ehkä toi, mutta sitten toi, niin kuin toi niin kuin, nelosgeni on sitten eniten se, milloin tuli niin kuin, tuli oikeasti niin kuin kavereiden kanssa pelattu Pokemonia paljon. Mulla on tosi lämpimä muistaa, kun siinä oli semmoinen niin kuin underground-mahdollisuus, missä niin kuin pääsi kavereiden kanssa niin kuin mainaamaan kaikkea muustoon, ja sun muista semmoisessa undergroundissa tekemään ansuosioilla ja kaikkea tämmöistä. Se oli tosi kivaa. Ja just semmoinen, niin kuin, että silloin niin kuin ymmärsi sitä niin kuin Pokemonin niin kuin laajuuden ja tämän, niin kuin, että Pokemon on joku niin kuin isokin juttu ja tämmöistä. Ja se on niin kuin sinällään mulle tärkeä. Ja odotin kyllä remake innolla, mutta vähän semmoinen, niin kuin, että kun katsoo sitä pelikuvaa, että niin kuin, et sinällä mulla ei ole mitään sitä artstylea vastaan, mulla on ihan fine sillä, että se niin kuin ne hahmo näyttää tosi oudolta tollasena tuossa artstylissa, ja sitten just se kanssa, että, niin kuin, että sinällä mä olisin kyllä toivonut, että se olisi ehkä ollut semmoinen niin kuin enemmän kolmiulotteisempi se niin kuin maailma, että nyt se niin kuin käytännössä näyttää ihan täysin samalta kuin se, mitä se on DS:lläkin ollut, mutta vaan niin kuin parempi resoluutioisena tai niin kuin paremmat niin kuin ne assetit siellä. Mutta kuitenkin taas niin kuin, ihan samalla, että on niin kuin sieltä ylä 15 kuvattu tämmöistä. Mä olisin niin kuin salaa toivonut vähän semmoista, niin kuin, että se olisi ollut enemmän semmoinen niin kolmiulotteisempi, että se olisi, niin kuin, että se olisi ollut se sama maailma, mutta vaan niin kuin 3D-nä. Sä ootte niinku tyyliin shortage-jätmaisesti tai jotain tämmöstä. Mut sinällään niinku, että mä oon ihan fine sit loppujen lopuksi sillekin. Mut se suurin ongelma mulle on se, että ne random battlet on tullut takaisin siihen. Näyttäisi ainakin siltä, että siellä ei ollut mitään Pokemonia niinku kävelemässä siellä niissä ruohikoissa. Ja mä uskoisin, että mä en pysty menemään enää takaisin random taistelun. Nyt kun on päässyt sen makuun sordissa ja sielissä ja noissa Let's Go-peleissä, että ne Pokemonit liikkuu sen vapaasti ja sä pystyt ihan niin kuin, taas pystyt helposti väistelemään niitä. Niin se, että sä menet takaisin random battleihin, niin mä en usko, että mä tuun tykkäämään siitä. Ja se on ehkä se suurin syy sille, että minkä takia mä en usko, että mä välttämättä edes tuun ostamaan tota. Täytyy nyt katsoa, että kun siitä tulee enemmän infoa ja katsoa, että onko siinä tai niin kuin mitä niin kuin juttuja siinä niin kuin on. Et ensinnäkin se, että ottaako se Platinumista asioita, koska ne pelit on niin kuin, just niin kuin Diamond ja Pearl. Mutta niin että ottaako se esimerkiksi Platinumista sen ihme, mä en muista sen maan nimen, mutta kuitenkin se, missä mentiin seiniä pitkin, missä olisikin niin kuin giratina paikka, niin ottaako se niin kuin näitä niin kuin gameplay-juttuja niin kuin Platinumista ja näistä, saisi kyllä ottaa, koska muuten se on kyllä menee niin kuin liian uskollisena remakeinä Diamondista ja Pearlista, jos ei se ota Platinumista niitä extra gameplay-tydemeitä. Mutta joo, niin, ja sitten kans sit se, että kun mulla se ongelma oli niistä siinä, just kun ne tappelut näyttää, että siinä on niin kuin random encounterit, niin just niin kuin se, että se niin kuin näyttää liian uskolliselta remakeiltä, ne olisi saanut niin kuin tehdä siitä niin kuin paljon niin kuin paremmankin. Että se näyttää niin kuin liian uskolliselta. Ja mä myös uskon, että kun se näyttää niin uskolliselta remakeiltä, itse asiassa nyt kun ajattelen, niin ainoa niin kuin uusi tämmöinen juttu, millä se eroaa, niin kuin jos nyt ei ota huomioon, niin kuin, että se näyttää paremmalta. Että, niin kuin, että ainoa, mikä niin kuin ero siihen tuli niin kuin alkuperäisen verrattuna, on se, että se pystyy liikkumaan vapaasti niin kuin kaikkeen suuntaan, että ei ole vaan niin kuin ylös ja alas ja sivuille. Ja niin kuin nyt siinä pystyy vaan niin kuin liikkusatti ympyrää. Ja niin kuin sen pelikuvan perusteella se on niin kuin ainoa niin kuin tämmöinen oikeasti niin kuin uusi asia siinä. Mutta siinä niin kuin just se, että kun se näyttää niin uskolliselta remakeiltä, niin mua pelottaa se, että HM-liikkeet on sitten myöskin tullut takaisin. Ja se on kans sitten se, että niin kuin, ei, mä en halua niitä takaisin. Että jos niin kuin, että kun Let's Go-sakaan niitä ei enää ollut, niin miksi niitä sitten tuodaan niin kuin enää takaisin? Et ne saisi kyllä ihan niin kuin pysyä. Niitä tosiaan tuossa pelikuvassa ei näytetty mitään. Että musta vaan tuntuu, että jos random encounterit on takaisin, niin sitten kyllä aika varmasti voisin sanoa, että HM:tkin on tullut takaisin. Että en tykkää. Mutta sitten mistä mä tykkään, niin se sitten se uusi Pokemon-peli tulee, eli tämä Pokemon Legends Arceus
tulee. Ja tota, se näytti erittäin mielenkiintoiselta. Ja tota, se tosiaan on tää peli, että tota, sijoittuu samaan tuohon Sinnoh-alueeseen, mihin noi Diamond Pearlkin, mutta vaan sitten niin kuin johonkin niin kuin monta vuotta, vuosikymmentä, vuosisataakin ehkä niin kuin menneisyyteen. Että joku niin kuin kertoo jostain joku ensimmäiset nämä tota, niin kuin, mitä, settlerit. Kuitenkin nämä niin kuin ensimmäiset ihmiset, jotka tuli Sinnohin alueelle, ja sitten kun se alue on niin kuin ihan tyhjä vasta, että ensimmäiset ihmiset vasta on tullut sinne alueelle, niin erittäin mielenkiintoinen tämmöinen juttu, tämmöinen niin kuin twisti Pokemonilla, ja mä tykkään siitä tosi paljon. Saisi mun mielestä niin kuin enemmänkin tuolla tämmöistä, että kun kaikki Pokemon-pelit tähän mennessä on aika lailla, niin kuin ainakin mitä mä tiedän, ainakin ne niin kuin pääsarjan pelit on niin kuin sijoittunut niin kuin aika lailla niin nykyaikaan. Toki nyt niin kuin Yellow ja Goldit on niin kuin sen ajan nykyaikaan sijoittunut, mutta kuitenkin sä tiedät, niin kuin, että ei ole menty tuolta kunnolla niin kuin menneisyyteen. Ja on hyvin kiinnostava nähdä, että kummonen se Sinnohin alue on niin kuin ollut menneisyydessä. Ja sitten niin kuin, että nähdään, että onko siellä niin kuin sanottu niin kuin tunnistettavia paikkoja. Toki se niin kuin näkyy se Mount Coronet on siellä ja tällaista, mutta niin kuin nähdään sitten, onko siellä niin kuin muuta semmoista tunnistettavaa. Että siitä voi tulla hyvältä vaan semmoinen Breath of the Wild-tyylinen, että se on semmoinen tunnistettavia paikka, kun Breath of the Wildissakin oli niin kuin tunnistettavia niin kuin Zelda-paikkoja, niin se on vähän niin kuin semmoista samanlaista, mä niin kuin odottaisin, että, niin kuin, että voisiko olla niin kuin sit tossakin, niin mikä olisi tosi kivaa. Ja tota, odotan kyllä innolla. Vähän se, tota, se kyllä se, se, niin kuin, se art style oli vähän, tai niin kuin mä itse sinä tykkään siitä art stylista, mutta et suurin oli ehkä sit se, että se niin kuin resoluutio sit muuten oli ehkä niin kuin vähän heikko, tai aika heikko muuten. Että tota, se tulee vuonna 2022 tulee se peli, että niillä on kyllä aikaa vielä tehdä siitä paremman näköistä, mutta tota, ja mä toivon, että tekee siitä paremman näköistä. Sinällään se frame rate ei mua haittaa. Tai niin sinällään, että mä en nyt tiedä, kun ihmiset puhuu, että se frame rate näytti huonolta. Ja puhuttiinko siinä, kun se yhdessä näytti, että oliko se, niin kuin se Jingling, tai en muista, onko se sen niminen Pokemon, mutta se kuitenkin se niin kuin vähän niin kuin leijaleva Pokemon vähän niin kuin leijuu näin, ja se niin kuin näytti tyyli jotain. Tai että se niin kuin, vähän niin kuin näytti meikä niin kuin stop motion animaatiolta, niin mä en tiedä, että kun ihmiset puhuu, niin kuin, että siinä, se frame rate siinä oli huono, niin puhuuko ne siitä, vai oliko se pelikuva huono frame rate niin kuin muuten. Mutta niin mä itse sinällään sitten sen Pokemonin niin kuin animaatio frame rateista, mä itse tykkäsin siitä. Mun mielestä siinä tuli semmoinen oma, niin kuin, tai niin kuin, että just semmoinen niin kuin, vähän niin kuin mukavan, niin kuin, just se sopii siihen vanhanaikaiseen siihen menneisyyden teemaan. Että se, niin kuin, mun mielestä se stop motion Pokemon animaatio mun mielestä sopii siihen, ja näytti hyvältä. Mutta tota, sitten mä en sitten itse osannut katsoa sitä pelikuvaa sillä, että oliko sen pelikuvan frame rate sitten kuin huono, mutta niinku, et suurempana, mitä mä toivon, että niinku parantaa siinä on niinku se, että se niinku resoluutio, se, että se sahalaita saataisiin niinku grafiikasta pois. Mutta muuten se itse tuommoinen vähän niinku shell shading tota, art style mun mielestä se oli ihan fine, mutta kunhan vaan se niinku sahalaitaisuus ja resoluutio saataisiin paremmaksi, niin sitten olisi niinku fine. Mutta muuten se peli näytti kyllä oikein niin kuin mielenkiintoista, että just että siinä on niin kuin, vähän niin kuin tämmöistä third person shooter, että sä niin kuin pystyt ihan hiippanemaan sen ruossa ja heittämään pokepalloja ilman, että menee minkään niin kuin fightiin, niin vaikuttaa oikein mielenkiintoiselta. Itse fightit sitten oli ihan niin kuin perus tämmöistä niin kuin vuoropohjasta, mutta niin kuin ihan mielenkiintoista näytti, niin kuin, että toi on just niin kuin tommoinen mukava, tai niin kuin mielenkiintoinen next step siihen tota, Sword and Shieldin Wild-areoihin verrattuna. Et, tota, odotan innolla, mitä siitä tulee. Mä toivon, että myöskin piirtoitaisuus olisi vähän parempi kuin mitä Swordissa ja Shieldissä oli, että se oli vähän tota, menetti sitä Wild-arean mielekkyyttä mun mielestä, että ne Pokemonit niin kuin ilmestyy vasta, kun sä oot yli parin metrin päässä niistä. En mä toivoisi, että, ne, niin kuin, että se näyttäisi vähän tai että se pop-inni olisi vähän parempi sitten tuossa tota, Legendsissa. Ja tota, muutenkin sitten mä kanssa, niin että toi näyttää tosi paljon saati Breath of the Wildilta. Mä myöskin toivon, että se olisi niin kuin yhtä avoin. Mä vähän epäilen. Kyseessä on kuitenkin Game Freak, joka tekee asiat aina tosi turvallisesti ja uudistaa tosi niin kuin turvallisesti ja niin kuin ei oikein uskalla tehdä semmoisia järeitä uudistuksia. Niin en pidättele hengitystäni, mutta niin kuin mä toivoisin, että se niin kuin olisi hieno. Tai niin kuin saati, ja olisi niin kuin Breath of the Wild-mainen. Ja mä myöskin toivon, että ne hakisi apua Monolith Softilta, joka on Breath of the Wildinkista maailmaa suunnitellut ja tehnyt myös Xenopelit ja nää. Niin tuota, ne saisi kyllä sit nää näyttämäänkin paremman, mutta tota, toivottavasti Game Freak saa siitä nyt sitten hyvän näköisen ja hyvän pelin. Odotan sitä kyllä sellain innolla.
Mut joo, siinä oli ehkä tämä uutisosio olikin vähän pidempi, mitä mä kuvittelin, mutta ei se mitään, näistä muistista tulee ehkä vähän lyhyempiä osioita. Katsotaan, kuinka pitkä tulee, mutta mennään sitten näihin kuulumisiin. Niin tuossa tosiaan puhuinkin sitä, että mulla ei ollut tietokoneen siihen pääsyä, etten päässyt striimaamaan noita direktejä ja sun muita lähetyksiä. Niin mulla tosiaan tietokone oli huollossa, ja sen takia tämä kuulumisen videokin tulee ehkä vähän myöhemmin. Ja sitten myöskään ei ole sen takia videotakaan mun kanavalle tullut tuossa vähän aikaan. Mä en tiedä, kuinka paljon mä oon näillä videolla tai ylipäänsä mun kanavalla puhunut näistä behind the scenes tietokoneongelmista. Mutta tosiaan, jos olette ollut mun kanavalla viime vuonna, niin mulla on ollut pitkään ollut tämän uuden koneen kanssa ongelmana se, että pelikuvassa tuli semmoista outoa glitchailua. Niin se glitchailu on nyt saatu kuntoon, silloin piti kone lähettää huoltoon. Silloin vaihdettiin emolevy, se ei auttanut sen glitchailuun, mutta sitten tuon kaapparin tekijän, eli Avermedian kanssa sitten oltiin tiiviissä asiakaspalvelu keskustelussa, niin he sitten loppujen lopuksi monen kuukauden jälkeen, mitä käytettiin, oltiin niin kuin etäyhteyksien kanssa ja kaikkea oltiin Avermedian kanssa, sun muuta, niin chattailtiin ja kaikkea, niin oltiin monta kuukautta, ja sitten saatiin vihdoin se glitchailu pojas. Mutta sitten mulla on ollut myöskin koneellista tämmöistä blue screen-ongelmaa, että se aina se pelottavan tarkalleen viikon välein tekee blue screenit, ja sitten välillä menee jopa niinku päivittäin, tulee blue screenit, välillä siinä saattaa olla vähän pidempään niinku väliä, mutta koskaan ei ollut yli kuukautta väliä, ja yleensä se on ollut aina se viikko, mutta välillä se on ollut jopa niinku parikin kertaa päivässä. Että semmoinen ongelma on ollut, ja se ei ole kovin niinku luonnollista, vaikka mulla Windows 10 onkin, joka ilmeisesti kuitenkin välillä aina blue screenejä tekee, mutta sitten on kaiken näköisiä trapulsuuttauksia yrittänyt googlettaa ja kaikkea tehnyt sun muuta, mutta sitten ajattelin sitten sen nyt, että niinku tämän blue screen takia se nyt oli tosiaan huollossa, ja nyt toivottavasti ei tule blue screenejä, koputan puuta. Näin. Olisi hauska, jos se tulisi blue screen nyt tämän nauhoituksen aikana, toivottavasti ei, koputan puuta. Näin. Mutta niin se oli tosiaan huollossa. Nyt vaihdettiin sitten prosessori tällä kertaa ja toivottavasti nyt sitten toimii. Takuaika alkaa pian menemään umpeen, niin olisi syytä toimia, koska sitten ei mennään takuussa sitten sen jälkeen. Mutta joo, se oli huollossa ja tosiaan nyt ollaan taas tässä näin ja kuvaamassa ja tekemässä videoita ja striimaamassakin ja tämmöistä. Niin siinä oli se tämmöinen uutinen, mutta sitten tosiaan sitten muita kuulumisia. Niin oli tuossa toi hiihtoloma. Mentiin Lappiin perheen kanssa. Senkin takia ei sitten videota myöskään tullut, koska oltiin siellä. Mutta mä tein hyvin sitten sen, että vein tietokoneen huoltoon ennen kuin menin Lappiin. Ja sitten se oli siellä huollossa sen aikana, kun oltiin Lapissa. Ja oli kyllä huollossa vähän sen jälkeen, kun sieltä Lapista tultiin. Mutta tosiaan, älkää huoli, kun kävin Lapissa, tai oltiin Lapissa viikko ennen niin kuin virallisia hiihtolomia. Eli oli niin kuin hyvä tilanne sinällään mun perheen kanssa. Sitten kun mullakin oli toi työharjoittelu oli loppunut silloin, niin päästiin sitten hyvin menemään pitämään meidän hiihtolomat silloin ennen kuin oikeat hiihtolomat alkoi ja ennen kuin tuli mikään niin kuin ryysy sinne Lappiin ja niin kuin oli hyvä sitten päästä sieltä koronaltakin, oltiin turvassa sitten siellä. Oltiin tosiaan tuolla luostolla, oltiin siellä viikko semmoisessa mökissä. Ja siellä käytiin hiihtämässä laduilla ja laskettelemassakin sitten. Ja oli kyllä oikein mukava pitkästä aikaa olla Lapissa. Ja mä en edes muista, koska mä viimeksi olen Lapissa ollut. Ja siitä on jo jotain, että en muista, olisiko se ehkä yläasteaikana ehkä jopa ala-asteaikana, mutta niin kuin ei ainakaan lukioaikana enää. Niin oli kiva päästä pitkästä aikaa myöskin laskettelemaan, että en ole myöskään sitten sen viime Lappireissun jälkeen sitten käynyt myöskään laskettelemassa. Niin, oli kiva nähdä nyt ne Lappimaisemat taas pitkästä aikaa, ja lunta oli mukavasti, ja oli myös oikein hyvät ilmat, että ei ollut kertakaan ollut mitään semmoista niinku superkylmää, että kylmin oli ehkä joku just 20 astetta, mutta sitten sellainen niinku parhaimmillaan oltiin jossain niinku -5 tai tällaista, että oli niinku oikein semmoiset niinku sopivat ilmat siellä, että ettei niinku jäädytty missään laskettelurinteissä tai hiihtoladuillakaan, että oli kyllä hyvä tuuri sen suhteen, ja sitten muutenkin sitten oli hyvä siinä, että se oli niin kuin tosi tyhjää, että ei ollut mitään niin kuin muita hiihtolomalaisia hirveästi, että kun ei ollut vielä hiihtolomat sitten alkaneet. Ja
Joo, sitten toi tosiaan, kun me mentiin laskettelemaan vasta sen hiihtoloman niin jälkeen, niin siinä kävi vähän huono tuuri sellainen, koska me niin kuin tyyli, se oli niin kuin perjantai, torstai perjantai, kun me sitten lauantai lähdettiin takaisin sitten kotiin, niin tehtiin se meidän laskettelut sydämet. Me oli suunnitelmissa se, me oltaisiin ekana oltu yksi päivä luostoa laskettelemassa, ja sitten siinä sitten vieressä, aikalailla ihan vieressä on toi pyhä tunturi, niin sitten toinen päivä oltaisiin sitten oltu pyhällä. Niin, mutta sitten kävi ikävästi niin, että kun me haluttiin sitten torstaina, että torstaina oltaisiin käyty niin kuin luosto, mutta sitten siinä just torstaina luosto oli kiinni, koska siellä oli joku niin kuin koronatsydemi lähtenyt liikkeelle, ja sitten niiden piti pitää se laskettelu keskus kiinni, koska ne sen ajan kun ne niin kuin testasi niin kuin se henkilökunnan niin kuin koronan varalta. Ja sen takia sitten päästy luostolle laskettelemaan ollenkaan, niin sitten meidän piti sitten tyytyä kahteen päivään sitten pyhällä. Ja oltiin kaksi päivää pyhällä, mutta sitten toki sitten se perjantaina, kun se sitten luostokin aukesi, niin me sitten otettiin yksi semmoinen kertalippu sitten luostolle, että laskettiin yksi kerta sitten luostolle mäki, että niin kuin nähtiin sen luoston huippu ja kummasta näköalat sitten sieltä oli, niin saatiin sitten yksi kokemus sitten luostoltakin aikaiseksi. Ja oli kyllä mukavaa, ja oli kiva, hauskakaan suomata se, että vaikka siitä on joku helposti joku 10 vuotta, kun viimeksi olisi lasketellut, niin tuli kyllä aika luonnostaan se, että oli niin kuin pyörällä olisi ajanut, että ei ollut taito mihinkään kadonnut, ja tuntui, että jatkaa suoraan siitä, mihin silloin 10 vuotta sitten sen laskettelun jätti. Ja kaikki, joita kiinnostaa, niin laskettelin suksilla, ihan niin kuin peruslaskettelusuksilla sauvat siihen. Ja kypärä tietenkin, ettei kuole, kun osuu puuhun. Ja oli mukava, pystyin menemään niin kuin mustia mäkiäkin sitten siellä, että toki lähdettiin, kun eka kertaa mentiin, niin mentiin ihan sinisistä, että heti suoraan sinne mustiin mentiin, mutta kyllä sitten siinä sitten nopeasti sinne mustiinkin sitten uskaltautui. Olin kyllä ihan, oli mukavaa ja hauskaa, ja tekisi nyt taas lisää mielenkin mennä laskettelemaan ja muutenkin Lappiin ja tämmöistä. Ja sitten siellä oli kans hauskaa, mä eka kertaa elämässäni näin revontulia, jee! Että se oli hyvä, tuolla luostolla on semmoinen niin kuin appi kännykkään kuin Aurora Alert. Että niin kuin se aina hälyttää kännykkään, kun on nähtävillä revontulia. Se sama alertti on myöskin saatavilla niin kuin Pyhätunturille ja Rovaniemellä taisi olla kans, ja olisiko sitten ollut joku, sitten oli vielä joku neljäskin paikka jossain, mutta niinku, mua yllätti se, että niinku, se jossain tommoisessa paikassa, että ei ole missään niinku mainstream-rukalla tai ylläksellä tai tämmöisillä, mutta niinku, se appi toimi oikein hyvin, heti kun hälytti, niin mentiin katsomaan, siellähän taivaan, että revontulia oli, mutta ei ollut mitään superintensiivisiä, että ei ollut semmoisia niitä siistejä jotain Instagram- tai nettikuvia ylipäänsä, missä niinku ihan täysin sinistä tai niinku vihreänä semmoista niinku nauhaa menee siellä. Ja niinku oli semmoista aika niinku haaleeta, mutta kuitenkin näki sen, niinku mitä se välillä se on, että se nauha niinku tuli siihen vähän semmoista himmeesti ja vähän niinku liikkuva välinen muuttui vähän muotoonsa tämmöistä. Ja niinku, ei ollut mitään semmoista selkeätä niinku nauhaa, mutta kyllä se kuitenkin, että oli kuitenkin semmoinen niinku selkeä niin kuin valoviiva periaatteessa, mutta ei ollut semmoista niin kuin hienoa, semmoista niin kuin pujottelevaa nauhaa, mitä jossain Instagram-kuvissa tai jossain semmoisessa on, mutta niin kuin oli kiva nähdä joka kertaa elämässä livenä niin kuin revontulia, ja siinä oli mukava tunnelma olla sellainen niin kuin kylmässä ulkoilmassa pimeessä katsomassa, kun se, mitä se valo niin kuin se pikkuhiljaa niin kuin muodostuu erilaiseksi niin kuin muodostelmaksi, ja niin kuin miten se liikkuu sieltä aivan niin kuin eri paikkaan, kaikkea tämmöistä oli ihan mielenkiintoista. Sitten tultiin itse asiassa ennen hiihtolomaa kuitenkin sitten päivityksiä tähän niin kuin mun Kela-asioihin taas, kun tosiaan viime osassa ja sitä edellisessäkin osassa ollaan puhuttu siitä, että mä oon taistellut tämän Kelan kanssa sitä opintolainan hyvityksestä, että sitten viime osassa käytiin sitä, että kun tuli se kielteinen vastaus sieltä, että sitten mä yritin saada koulun antamaan mulle todistus siitä, että mä en ole voinut aloittaa opintoja silloin, kun mun olisi pitänyt ne aloittaa silloin niin kuin keväällä, että kun kaikki koulun kurssit alkoi niin kuin syksyllä, niin mun olisi pitänyt aloittaa keväällä, mutta sitten mä olisin aloittanut kesken kaiken opintoja, jolloin mä olisin pudonnut kärryltä, niin mä olisin halunnut, että koulu olisi kirjoittanut mulle todistuksen, että niin kuin tämä, että mä en voinut aloittaa opiskeluja silloin keväällä, koska silloin oli kurssit jo meneillään,
mutta sitten se koulu ei halunnut kirjoittaa mulle sitä todistusta, vaikka ne on kirjoittanut sen mulle jo niinku aikaisemmin, mutta vaan niin ympäripyörässä, että mä halusin siitä vaan niinku selkeämmin selitetyn sen todistuksen. Mutta sitten kun siinä vähän ollaan sitten, niin selitin sitten tilannetta niin sinne koulun jollekin toimistotyypille, en mä nyt muista kenelle, jollekin opintopalvelutyypille, selitin tarkemmin, niin sitten sieltä tuli todistus, ja se oli äärimmäisen hyvä todistus. Erittäin suuri kiitos Lab-ammattikorkeakoulun opintotoimistolle, jos kuuntelette. Epäilen hyvin vahvasti, että kuuntelette, mutta sieltä tuli äärimmäisen hyvä todistus. Se oli niin selkeä, niin niin kuin oikein niin kuin just semmoinen niin kuin parempikin, mitä mä odotin, ja niin kuin just semmoinen, mitä mä halusinkin, ja melkein parempikin, mitä mä halusinkin, niin selkeästi sanottu se, että, niin kuin, että mulla ei ollut mahdollisuuksia aloittaa opiskeluja tähän nyt niin kuin silloin keväällä, että se oli pakko niin kuin siirtyä sinne syksylle. Tarvitsin juotavaa. Että jos nyt ton todistuksen jälkeen Kela vielä sanoo sen, että et ole oikeutettu tähän hyvitykseen, niin sit mä kyllä ihmettelen, että mikä on, koska niin kuin nyt se on niin selkeästi osoitettu, että se ei ole mitenkään mun syy, minkä takia mun opinnot on viivästynyt. Että se on niin selkeästi, että ton selkeämmin se ei enää voi olla, niin nyt mä sit pistin valituksen sitten vielä pidemmälle tonne sinne Kelaan, mutta nyt se tosiaan, kun se mun aikaisempi valitus meni ihan niinku Kelalle itsessään, mutta nyt se niinku menee sitten jonnekin opintotukilautakunnalle niinku käsiteltäväksi tämä valitus, niin mutta jos se nyt sitten tulee kielteinen päätös, niin sitten mä ensinnäkin ihmettelen, että mitä ihmettä. Mutta sitten on vielä yksi mahdollisuus sen jälkeen vielä viedä se pykälä korkeammalle, niin saa nyt sitten nähdä, mitä sieltä tulee. Tässä ollaan nyt sitten pian jo melkein kuukausi odoteltu päätöstä sieltä, että mitä sieltä tulee, mutta sinällään on hyvä, että siinä on nyt kestänyt näin kauan, että niin kuin voin ajatella, että ehkä ne oikeasti nyt miettii ja pohtii, ja niin kuin ehkä ne voi, ettei ne voi ole vaan niin kuin aivottomana leimasimella siellä, että hylkää vaan niinku ottamassa niin katsomatta niitä vaan ja hylkää vaan suoraan. Niin ehkä siitä nyt tulee jotain. Toivottavasti tulee, koska se on kuitenkin se on se 4 000 ilmasta rahaa, mitä siitä niinku tulee, se hyväksyy. Jännityksellä odotellaan. Näin, sitten tosiaan harjoittelu muuten on loppunut. Nyt sitten etsitään töitä, halutaan töitä. Toivottavasti löytyy töitä. Siinä on vähän sille harjoittelupaikalle ollut jo puhetta, että saisin jatkaa kokoaikaisena. Sinällään, niin kuin, että nyt mä oon kuitenkin saanut niin kuin osa-aikaista töitä sieltä, mikä on oikein mahtavaa, että saan pikkasen jotain rahaa ja töitä sitten tähän niin kuin lisäksi, mutta että olisi sitten kiva päästä sitten ihan niin kuin kokoaikaiseksikin, vakituiseksikin sitten tekemään videota. Että tosiaan muistutuksena, niin mä oon tämmöisessä suomalaisessa mobiilipeliyrityksessä tekemässä videoita mobiilipelille. Yeah, enempää en parasta. Aikaisemmin on parastanut sen, että se on niinku vähän niin kuin Pokemon Goon kilpailija peli, eli tämmöinen lokaatiopohjaan pohjautuva peli. Niin toivottavasti saisin ihan vakituisen töitä, mikä olisi oikein mahtavaa. Ja muutakin töitä mä oon sitten hakenut, mutta saa nyt nähdä, kun oli toi harjoittelupajankin etsiminen niin työn ja tuskan takana, että niin kun en nyt pidättele hengitystä, että muutenkaan sitten työpaikkoja niin kun saisi. Jos ei edes harjoittelupaikkaa saa, niin miksi sitten saisi työpaikkaa? On tämä mukava tämä korona-aika ja vastavalmistuneen aika sun muuta. Näin, siinä oli ehkä seuraava asia, että mä en ihan tiedä, onko se peliasiaa, vai ehkä tämä on enemmän kuulumisasia kuitenkin. Mennään kuulumisella, nimittäin viime osassa puhuttiin Xbox Series X:stä ja varsinkin siitä, kuinka hyvä ominaisuus Quick Resume on. No, nyt mulla on sitten vähän päivityksiä tähän, koska nimittäin kiitos Xbox, kiitos Quick Resume. Quick Resumen takia mä menetin viikkojen, en tuntien, en päivien, en edes viikon, vaan viikkojen arvosta tallennuksia. Yes. Nimittäin Forza Horizon 3. Sitten mä puhuisin siitä pelistä muutenkin tuossa viime kuulumisosiossa. Mä oon tosiaan sitä pelannut. Mä kokeilin sitä alun perin pelata tuolla Xboxilla.
niin kuin, tämän niin kuin testasin sitä niin kuin Xbox Series X:llä. Silloin tämä, niin kuin, testasin, miltä se niin kuin toimii ja miltä se niin kuin näyttää. Mutta sitten kun se pyörii 30 FPS, siinä on jotain niin kuin Xbox One X niin kuin päivityksiä, mitkä tuossa Series X:llä niin kuin toimii. Mutta niin ei kuitenkaan 60 FPS, niin sitten mä niin ajattelin, että okei, no ei se mitään, mä menen pelaamaan sitä PC-verrosia, mä pystyn pelaamaan 60 FPS, niin kaikki on fine, kaikki on fine. Se mukaan sitten sen tallennuksen siirsi, sitten kun mä olin vähän aikaa sitä Xbox Series X pelannut, niin sitten se automaattisesti meni tallennus pilveen, ja sitten kun mä menen pelaamaan PC-llä, niin sitten se automaattisesti hakee sen tallennuksen pilvestä, jotta jatkaa pelaamiseen, mihin jää. Ja kaikki on ihan fine, jes, mä pelaan PC-llä sitten niin kuin viikkoja, pelaan viikkoja PC-llä eteenpäin sitä peliä. Ja tota, kaikki on ihan fine, kaikki on hyvin mahtavaa, näin hauskaa, jee, jee, jee. Sitten tuota, sitten mun tietokone lähtee huoltoon. Mut sitten mä oon niinku, että okei, kaikki on ihan fine, mä voin jatkaa mun Forza Horizon pelaamista mun Xbox Series X:llä. Kyllä mä niinku, mä pystyn niinku, mä kuitenkin pelaan sitä aina vähän silloin tällöin, mä en pelaa mitään, en onneksi pelannut kuitenkaan mitään tunteja päivässä, vaan ehkä enemmän niinku tunteja viikossa. Että aina silloin tällöin, kun tekee mieleen vähän niin kuin wind down jonkun rankan työpäivän jälkeen, niin pelaa tunnin pari Forza Horizon 3. Että semmoinen se peli on mulle, että en kuitenkaan menettänyt mitään satoja tunteja, mutta kuitenkin sanoisin, että varmaan joku 10 tuntia ehkä menetin pelaamista. Mutta joo, mut kuitenkin mä menen vähän asioiden edelleen, mutta kuitenkin sitten kone lähti huoltoon. Mä ajattelin, että okei, nyt tämän hetken tekee taas vähän mieleen pelata Forza Horizon 3. Ei se mitään se, kuitenkin kun mä PC-llä pelasin, niin se tallennus taas meni sinne pilven. Eli kun mä menen taas Xbox Series X:lle, niin sitten taas lataa sen tallennuksen pilvestä ja jatkamaan siihen, mihin me jään. Kaikki on fine. Mutta sitten, kun oli se quick resume jäänyt päälle tuossa Xbox Series X:stä, niin se quick resume tosiaan palauttaa sen pelin, tai se niin kuin jatkaa sitä peliä siitä kohdasta, mihin sä oot sen jättänyt silloin, kun sä oot sitä pelannut Xbox Series X:llä. Eli se quick resume palautti sen pelin siihen hetken, kun mä olin sitä pelannut viimeksi Xbox Series X:llä. Okei, no ei se mitään, siihen tulee sitten se tekstitys, että synkronoidaan pilven kanssa. Sen pystyy peruuttamaan vielä siinä hetkessä, mutta siinä mä olin sieltä, että okei, ei se haittaa. Tämä nyt synkronoi pilven kanssa sen takia, että se lataa sieltä pilvestä sen tallennuksen mun Xbox Series X:lle, että sitten se jatkaa sitten siihen, mihin se on jäänyt. Ei, vaan se siirsi sen mun Quick Resumen tallennuksen, eli sen, mihin se mun Xbox Series X on jäänyt, niin se siirsi sen sinne pilveen ja niin kuin overwritas sen mun PC-tallennuksen. Eli sen takia mä menetin nyt sen niin kuin viikkojen arvosta sitä pelitallennusta. Se ei ollut kovin mukavaa, kuten voitte ehkä arvata. Ja ei auttanut mikään, siinä mä kokeilin kaikkea, mä niinku poistan mun niinku Xbox Series X:stä, mä poistaisin ton niinku sen tallennuksen niinku mun konsolista, ja mä käyn sen pelistä uudestaan niin, että se sitten lataa uudestaan tallennuksen pilvestä, mutta ei, se tallennus on edelleen siellä pilvessä, se mun vanha niinku, nyt sen Xbox Series X niinku tallennus. Mä puhun sen nyt vanhan tallennuksena. Ja että se oli edelleen se. Sitten mä sitten laittelin siitä kaikkia niinku Forzan tonne tekniseen tukeen viestiäkin, että hei, mä menetin vähän tallennuksia. Olisiko niitä, että pitäisittekö te vähän niin kuin teidän tallennuksista tämmöistä, tai mä olin eka yhteydessä niin kuin Microsoftin tukeen, koska niin kuin mä ajattelin, niin kuin, että Microsoftin pilvi, ja niin kuin pilvitallennukset, että se on niin kuin Microsoft kuitenkin hallinnoista niiden niin kuin pilveä, mihin tallennukset menee. Ja Microsoftin tekneen, tai sieltä tuli hyvä apu, ja oltiin ihan niin kuin live-chatissa Microsoftin tukihenkilön kanssa sun muuta. Mutta sieltä tuli niin kuin vastauksena, että he pystyvät ainoastaan huolehtimaan pilvitallennuksista, mutta pelitallennuksista huolehtii sitten niin kuin pelistudiot. Eli niin kuin, että se pelitallennus on ikään kuin sen pelistudion jollain serverillä, että se pelistudiosta pystyisi niinku palauttamaan sen mun pelitallennuksen, mutta Microsoft itse sitä ei pysty tekemään, ne pystyy annostamaan niinku hallinnoimaan pilvessä olevia juttuja, mutta semmoinen kuin, että ilmeisesti se, että se ei kuitenkaan se mun vaan, tai se uusi tallennus, mikä mä oon PC-pannut, että se ei kuitenkaan mihinkään pilven niinku mihinkään
roskakoriin, mistä se voisi palauttaa, vaan se niin kuin vaan korvaa se niin kuin suoraan, eikä niin kuin Microsoft ei käytännössä voinut tehdä niin kuin yhtään mitään sille. Niin se mun piti olla sitten niin kuin Forzan oman tuken sitten yhteyksissä. Mutta sitten sieltä tuli vastaus, että he ei voi palauttaa niin kuin pelitallennuksia. Että siinä oli jotain, ne pystyy, siinä oli ilmeisesti, ne pystyy niin kuin Forza Horizon 4:sta, ne vissiin pystyy palauttaa pelitallennuksia jossain määrin, mutta siinä oli jotain, että ei pysty niin kuin wheel spinne ja kaikkea niin kuin tämmöisiä, jotain niin kuin jotain asioita ei pysty palauttamaan Forza Horizon 4:ssakaan, mutta sitten kolmas sitten ilmeisesti ne pystyy sit palauttaa, ei pysty palauttaa yhtään mitään. Niin se oli sitten okei, no ei sitten. Mutta sitten mä ajattelin sitten sen, että sitten kun mä odottelin, että tietokone tulee takaisin huollosta, että niin kuin, okei, se varmaan ehkä saattaa olla tallentanut mun niin kuin tietokoneelle ehkä, niin kuin, että tietokoneella on oma tallennus, että mä, jos mä menen nyt tietokoneen pelaamaan, niin se jatkaa siihen, mihin mä oon tietokoneelle jäänyt, että sitten sen tietokonetallennuksen sitten lataa sinne pilveen ja niin kuin korvaa sitten sillä sen, nyt sit sen vanhan Xbox Series X-tallennuksen. Mä yritin niin kuin mennä käynnistämään sitä peliä niin kuin offline-tilassa, ja mä pistin tietokoneen, otin netin pois päältä ja menin offline-tilassa käynnistämään pelin. Mutta tota, sitten tuli se Forza Horizon 3 kohdalla se, että mun täytyy olla onlineissa, mä pystyn kirjautumaan siihen pelin sisälle ja siihen mun tunnukselle, ja mä pääsen pelaamaan sitä peliä. Niin sitten se oli, että ei, mun oli pakko pistää netti päälle, ja sitten mä menin käynnistämään sen pelin, ja niinhän se sitten oli, että se latasi sen tota, tallennuksen sieltä pilvestä ja jatkoi sitten siitä vanhasta Xbox Series X-tallennuksesta, eli nyt olen, ei ole enää yhtään olinkorsia jäljellä, ja joudun sitten pelaamaan viikkojen arvosta pelimateriaaleja sitten lisää, mikä on iso sääli, mutta no, tähän myös tästä sitten oppii, mutta nyt opetuksena sitten on se, että Quick Resume on hyvä ominaisuus aina, paitsi silloin, jos pelaat sitä peliä sekä PC:llä että Xboxilla. Eli jos pelaatte näitä Xboxin Play Anywhere -pelejä, eli niitä pelejä, jotka niin kuin on, että sä ostat pelin kerran, niin sä saat sen sekä sen PC-version että sen Xbox-version. Ja jos sä pelaat niitä niin kuin saatte molempia, niin pidä huoli, että sä niin kuin otat sen Quick Resumen pois päältä silloin, kun sä palaat sen pelin pariin Xboxilla, jos sä oot käynyt siinä välissä pelaamassa sitä niin kuin PC:llä. Siinä on vinkki. Nyt minä muistan sen myös. Mutta sitten mennään pelattujen pelin pariin. Nyt sitten tästä, koska mä, nyt mun motivaatio Forza Horizon 3 kohtaan on erittäin iso nolla. Saattaa olla jopa siellä miinuksen puolella. En halua sen pelin pariin palata enää vähän aikaan, ennen kuin mä se on taas tuorana. Niin palaan sitten, mutta kuitenkin Forza tekee mieli pelata. Niin nyt sitten olen sitten, tuli sitten postissa, kun olen tuli tuossa sitten viimossa sanoinkin sitä, että Forza into on kasvanut siinä tuon Forza Horizon 3 kanssa, niin siitä sitten intouduin sitten tähän alkuperäiseen Forza Horizoniin, eli Forza Horizon 1 ja Xbox 360, koska tätä ei ole Xbox Onelle tullut. Ja mun täytyy taas kyllä nostaa hattua Microsoftille siitä taaksepäin yhteensopivuudesta, että tää on niin siistii, ja niin kuin ihan huoletta, mä voin vaan ostaa fyysisen Xbox 360 pelin, mä laitan levyn sisään Xbox Series X:ään ja sit se toimii. Sitten se toimii, ei mitään ongelmaa. Ja se, niin kuin, että ei, se ei edes avaa mitään niin kuin Xbox 360 niin kuin emulaatiota, se on niin kuin, mitä niin kuin Wii U esimerkiksi tekee, että se avaa sen Wii-moodin sille, niille Wii-peleille, vaan se vaan niin kuin, siinä on se päävalikko ja se menee sinne. Ja sit sä voit ihan hyvin tulla, niin kuin, kun sä oot siinä perissä, voit painaa home-nappulla ja mennä niin kuin selaamaan vaikka Microsoftin kauppapaikka ja palata siihen pelin pariin, ihan niin kuin sanoin, että kuin normaalissa Xbox-pelissä. Plus, näissä toimii Quick Resumekin. Ja vielä fyysisessä pelissä ylipäänsä, koska mä olen tähän mennessä ainoastaan pelannut digitaalisia pelejä, niin niissä toimii Quick Resume. Mutta sitten se toimii sekä fyysisessä, mutta toimii myös Xbox 360 pelissä Quick Resume, niin hyvä Microsoft. Ja voisi kyllä ottaa Sonicin mallia, että niin kuin Koska nytkin, että jos mä haluan pelata jotain niin kuin pelejä, mitkä on tullut niin kuin 360-ajalle tai niin kuin Pleikkari 3-ajalle, jos ne on ollut third party, niin totta kai mä haluan ostaa sen pelin niin kuin 360-version, koska mä voin laittaa se Xbox Series X, ja se toimii, ja niin kuin, ei tarvitse kaivaa mitään Pleikkari 3, vaikka mun Pleikkari 3 on vielä telkkarissa kiinni, mutta kuitenkin, että, niin kuin, että se toimii, ja se on niin siistiä, se on niin kätevää, että toki siinä tulee se asennus, niin kuin, kun levy laittaa, mutta että kuitenkin, että se vaan toimii, niin että se voi laittaa sisään, ja sitten se asentaa hetken aikaa siinä ja sitten se toimii. Super awesome, mutta itse peli Forza Horizon 1, niin tämä on semmoinen, mitä mä pitkään en edes
tiennyt, että peli on sinällä olemassa, mutta totta kai mä nyt tiesin, koska Forza Horizon 2 on tullut, niin totta kai nyt se pitää ykkönenkin olla. Mun niin kuin, että Forza Horizon 2 on vasta niin kuin eka Forza minkä, Horizon, minkä mä edes tajusin, että, niin kuin, että tämä on joku sarja. Niin mulla pitkään mä en edes tiennyt, mihin maahan tämä niin kuin sijoittuu. Että kun Horizon 2 on Euroopassa ja 3 Australiassa ja 4 Britanniassa, mutta niin kuin 2 Euroopassa, mutta se on niin kuin Italia, Ranska, kuitenkin niin kuin Välimeren rannikko. Niin tuota, niin tämä sijoittuu Coloradoon Amerikassa. Ja mua yllätti, kun tätä meni pelaamaksi. Mä odotin, koska tämä on ensinnäkin, kun tämä on ainoa peli niin 360-selle. Tämä on niin sarjan ensimmäinen peli. Toki se kakkainen on tullut 360-selle, mutta se on myöskin tullut Vanille. Mutta tämä on niin sarjan ensimmäinen peli, ja tämä on niin viime konsolisukupolvelle tullut. Tämä on niin 2 sukupolvea sitten, 360-selle kuitenkin. Niin mä odotin tätä hyvin vähän. Mä odotin tätä, että olisi tosi vanhentunut peli. Mutta tämä on yllättävän hyvä peli vielä nykypäivänäkin. Ja mua yllätti se, että kun vahva Forza Horizon fiilis tästä tulee silti, että niinku Forza Horizonilla on ollut alusta asti tosi vahva visio, että mitä se peli haluaa olla. Tämä on ihan oikeastaan melkein sama Horizon, mitä se nykypäivänäkin vielä on. Toki niinku, että nykypäivänä se on kehittynyt paljon niinku paremmaksi, mutta se sama Horizonin DNA löytyy niinku heti jo tästä ekasta sarjan pelistä. Et ihan se, niinku tuossa kuvassakin on se Horizon Festivali tuolla, että ihan sitä ihan niinku sama hyvä se Horizonin fiilis, se, tota, se niin kuin, festivaali fiilis on niin kuin, jo tässä ekassa pelissä. Ja just niin kuin, tota, et, tässä on jo niin kuin, showcase-eventitkin on jo ekassa pelissä, ne mahtavat, tota, missä kisataan vaikka niin kuin, suihkuhävittäjiä vastaan tai tämmöisiä, niin ne on jo tässä. Myös kaikki ne niin kuin, speed trapit ja kaikki PR-stuntit sun muut, mitkä niin kuin, on tullut vasta, niin kuin, tai niin kuin, mitä mä luulin, että ne on tullut vasta niin kuin, myöhemmissä osissa, kun on sen verran niin kuin, semmoista niin kuin, sivupuuhastelua, niin ne on jo tässä myöskin. Ja niin kuin, tää on, niin kuin, että jos on Horizon-fani, niin ihan voin huoletta suostella myös tätä ykköstä niin kuin ihmisille. Että tota, et ei tunnu ollenkaan, niin kuin, toki niin kuin ajotuntuma on ehkä vähän, tai niin kuin, että se on niin kuin paljon hiotumpaa niin kuin nyky-Horizonissa, mutta niin kuin, että kuitenkin tuntuu ihan hyvältä. Ja tämmöistä niin kuin voin suostella, että ainoa niin kuin suurin ero tässä on se, että ei ole semmoista niin kuin ihan niin täyttä open worldia kuin nykyiset Horizonit, että kakkosessa voisi vasta taas mennä siihen niin kuin oikeaan open world, että pystyy niin kuin menemään ihan niin kuin pusikoita pitkin sun muuta. Että tämä on niin kuin käytännössä sitä, tai semmoista, että, just niin kuin, että, on niin kuin, että on teitä, ja niin kuin, että teitä pitkin sä voit mennä ihan mihin vaan, mutta että sä et voi niin kuin poiketa ihan hirveästi teillä. Niin kuitenkin teillä on niin kuin aika, välillä aika isotkin niin kuin leveät penkat, mihin pystyy niin kuin menemään vähän niin kuin offroadiin, mutta että sä et voi niin kuin lähteä menemään niin kuin linnun tietä paikkaa, mihin sä haluaisit mennä, että et sen suhteen niin kun tää on ehkä vanhentunen osa-alue tässä. Mutta tota, joo, suosittelen kuitenkin kyllä, ja sinällään mä kyllä tietyllä tavalla tykkään siitä, että, niin kun, että ne tiet on suljettu, koska kuitenkin tuo on siellä Coloradossa, niin siinä on noin tota, mikä Rockies, mikä se vuori on? Kivivuoret? Mikä on Rockies? Ne vuoret suomeksi, en mä nyt muista. Mutta kuitenkin ne vuoret siellä, vitsi, kalliovuoret? Ehkä. Mutta kuitenkin ne vuoret siellä, ja kun siellä on kaikkia niinku, niitä ihme rotkoja sun muita, niin tota, ne näyttää paljon paremmin, että silloin kun sä tiedät, että sua ei pääse sinne ajamaan, niin ne on pystynyt tekemään paljon niinku syvempiä rotkoja ja isompia vuoria, koska niitä ei tarvitse ajatella sitä, että sun pitäisi niinku nyt autolla päästä ajamaan niistä niinku läpi. Ja niinku tota, siinä suhteessa niinku mä tykkään kyllä siitä. Mutta kyllä mä kuitenkin, että jos pitäisi valita, niin mä tykkään paljon enemmän Horizon, niin siis nykymeiningistä, että on se ihan täysin vapaa meininki. Mutta sitten muuten, mikä mua yllätti tässä pelissä, on se, että niinku, tässä on tarina. Että niinku, kun mitä, no sinällä mä oon pelannut, mä oon kakkostanut ihan hirveästi, joskus demoa kokeillut. Mä tosiaan se kakkosenkin omistan, mä, kun ostin sen, niin tota, sitäkin pääsit joskus pelaamaan. Mutta niinku, mä oon vaan pelannut 3 ja 4, niin tota, niissä se tarina on vaan käytännössä se, että sut vaan heitetään siihen maailmaan, ja sitten sanotaan, että hei, hankin faneja meidän Horizon Festivalia, ja sitten se unlockat sit niinku lisää juttuja, että ei ole niinku mitään semmoista niinku kovin syvällistä, ja ei nyt tossakaan mitään syvällistä, mutta tossa on kuitenkin niinku kutskeneja, ja niinku paljon enemmän ääniä, tai niinku enemmän hahmoja kuin mitä on tuossa tota niinku mun olisi tulevissa Horizonissa ollut, ja niinku, että ne on niinku yrittänyt tehdä siihen vähän niinku sen festivaalin ympärille vähän enemmän semmoista niinku rivaalimeininkiä, että ne sitten ne sun niinku rivaalit tulee vähän niinku heittämään vähän semmoista niinku mä olis parempi kuin sä meininkiä siihen, niin ja tota, niinku, ne on niinku hahmoja ja tämmöistä.
Ja niin kuin ne on yrittänyt jotain semmoista, mikä on ihan kivaa ja yllätti mut tosi paljon, että, niin kuin, että ne on sen sydämi ottanut pois noista sitten niin kuin uudemmista. Ja sitten kanssa, mistä mä tykkään paljon, niin kuin, että tuossa on niin kuin sarjan parhaat PR-stuntit. Nyt toki mä en ole taas niin kuin kakkosta tuonne, en osaa sitten sanoa. Mutta kun tuota PR-stuntit, eli niin kuin, se on niin kuin niitä hyppystuntteja nelossa, että pitää hypätä mahdollisimman pitkälle tai sitten tota, ja pitää mahdollisimman nopeasti niin kuin noista niin kuin nopeuskameroista valvontakameroista niin kuin läpi, tai just niin kuin pitää driftata mahdollisimman pitkä pätkä. Drifti-haaste ei tuossa vielä kuitenkaan ole, mutta kuitenkin niin kuin ne PR, no on niin kuin nyt PR-stuntteja. Ja tota, niistä on tosi, mä en niin kuin tykkää nyky Horizonissa saada niistä 3 tähteä, koska niin kuin, niissä tota, koska niin kuin, niissä käännössä aina pitää ajaa se kaikista nopeammalla autolla. Että saa sen 3 tähden. Et niinku, et, ja mä tykkään kuitenkin Horizonissa aina niinku ajaa eri autoja. Että välillä mä ajan hitaampia autoja ja välillä mä ajan niinku nopeampia autoja. Mutta sitten aina, ja sit mä PR-suunnit teen aina silloin, kun ne tulee mua vastaan. Mä en niinku tee mitään semmoisia, että nyt mä otan tästä. Niinku, no, koska ne pitäisi niinku tehdä, tulee noissa uudemmissa Forzissa, pitäisi tehdä niin, että sun pitäisi tehdä semmoinen, niinku, että sun pitäisi niinku päättää, että okei, nyt mä kerään nämä PR-stuntit, ja nyt mä niinku otan sen mun nopean auton, ja mä niinku grindaan ne PR-stuntit ja teen näin. Et kun mä tykkään tehdä niitä silloin, tämän, kun niitä tulee vastaan, ja sitten mä teen aina sillä autolla, mikä mulla sillä hetkellä saattaa olla käytössä, ja se käytännössä tekee sen, että mä en saa niistä melkein koskaan 3 tähteä, koska mun tosi harvoin on se ihan kaikista nopein auto käytössä. Mutta sitten tossa on siitä hyvä, että tossa ne PR-stuntit on niinku, että sun pitää tehdä se tietyllä autolla, ja tota, se aina antaa se auton sulle sitä PR-stunttia varten. Eli niinku, heti kun sä niinku näet, heti kun sulta on semmoinen fiilis, että okei, nyt mä teen sen yhden PR-stuntin vaikka, niin se antaa sulle sen auton, ja sillä autolla sulla on mahdollisuus saada se 3 tähteä. Niin tota, sen se tekee parhaiten, koska se just sen niinku määrä sen auton, missä se pitää tehdä, eli se PR-stuntti on suunniteltu just sitä autoa varten. Ja kun se antaa sen auton sulle siihen niinku suoraan, niin sitten se tiedät, että okei, että se on nyt mahdollista heti niin kuin tällä hetkellä mahdollista saada se 3 tähteä. Niin tota, sen takia parhaiten saisi olla kyllä niin kuin nykyisessä Forza Horizonissa ihan sama meininki, että se niin kuin antaa sen tietyn auton. Se myöskin, se, kans, niin kuin, mä, se olisi mielenkiintoisempaa kanssa, että se niin kuin sit kans antaisi kokeilla eri autoja, niin kuin tekisi pelistä paljon mielenkiintoisemman, että saisi niin kuin, ja siihenkin saisi ympärille tehty kaikki niin kuin tarinan, että, niin kuin, että nyt tehdään jollain klassikkoa, vaikka Aston Martin, jollain Bondia, voi tehdä joku drifti, PR-stuntti tässä näin, niin tota, ja muutenkin, se nimi on PR-stunt, niin tota, se olisi niin täydellistä niin kuin nykyhorizonessakin, että se niin kuin antaisi just niin kuin tietyn auton, missä tehtäisiin, niin kuin, että se niin kuin PR-stunt, se on joku klassikko auto, millä sä oot tehnyt joku super drifti challenge, niin tota, niin miksei nykyhorizonissa pitää olla vaan semmoista, että sun pitää, että sä saat itse päätä se auto, se on tylsää. Sitten ne kaikki persoonat tehdään sitten sillä samalla autolla, ei siinä sitten ole mitään mielenkiintoista. Niin sen toi takia niin sarjan parhaiten. Niin tota, sitä on todella ollut hauska sanoa, että pelataan silloin tällöin, ja tota, jaksaa jotakin paljon nyt sitten, kun se Horizon 3 taannus niin meni, miten meni. Ja sitten kun tämän sitten joskus pääsee läpi, toki tosiaan näitä Horizonia pelaan silloin, niin kuin silloin tällöin, kun on joku semmoinen unwind-fiilis, että haluaa pelata tuommoista niin kuin aivot narkkaasti kuunnella sitä niin kuin hyvää musiikkia tämmöistä, niin tota, ja sitä niin kuin festivaalin fiilistä, mitä tuossa maailmassakin on, niin sitä aina pelaan silloin tällöin, niin sitten kun mä tuon pelaan läpi, niin sitten mä pelaan Horizon 2, ja sitten ehkä näihin peleihin menee kuin 2 vuotta, niin sitten ehkä taas jaksaa pelata sitä Horizon 3. Mutta tota, se ehkä tuosta vielä kans pitää sanoa just kans se, että se tunnelma on niin kuin kans just se tuttu Horizon, niin on niin kuin heti tuosta ekasta pelistä lähtee, että niin kuin just se, niin kuin ensimmäinenkin se kisa, mikä tuossa niin tehdään, se ikään kuin introduction-juttu, niin se on ihan just niin kuin mikä nykyhorizonissakin on semmoinen niin kuin fiilistelyjuttu, että mennään kohti sitä niin kuin tota Horizon-festivaalia, ja sitten niin kuin nähdään niitä Horizonin niin kuin ilotulituksia taustalla, ja sitten on semmoinen super awesome fiilis, ja muutenkin kuin tossakin, kun yöllä ajaa tuossa pelissä, ja sitten kun ajaa jotain tietää, sitten näkee siellä horisontissa se Horizon-festivaalin valot, ja niin kuin kun ne ilotulitukset ampuu ylös, niin on niin kuin erittäin näyttävää ja hyvää grafiikkaa, niin kuin tosi hyvä fiilis jo tuossa ekassa pelissä ja jopa jo niin kuin Xbox 360:lle. Että tota, suosittelen Horizon-fanille, uskallan suositella myöskin tuota ensimmäistä, jos kiinnostaa. Toki niin kuin, tosiaan noin, tota, kaikki Horizonit ei, tai niin kuin, ainoastaan 4 on enää saatavilla digitaalisesti,
että niin kuin ykkösestä kolmosen kaikki on kadonnut noista tota digitaalista kauppapaikoista, eli jos niitä haluaa pelata, niin pitää ostaa fyysisenä. Että tota, se on harmi, että ne on digitaalisesti kadonnut, mutta tota, suosittelen kyllä, jos tota tykkää. Okei, mutta siinä oli Horizonista. Sitten tota, yksi toinen peli on tullut sitten palattua myöskin läpi asti myöskin Xbox Seriesillä ja Game Passin kautta, nimittäin Night in the Woods. Se on tämmöinen tota, niin kuin, en mä nyt kävelysimulaattori, ei nyt ehkä ihan kuitenkaan, no kuitenkin ehkä on, mutta semmoinen, niin kuin, että siinä on kertaan tämmöisestä Mai-kissasta, joka tota, saapui, tai on niin kuin, ollut opiskelemassa yliopistossa, ja on, niin kuin, se on, oliko se 20-vuotias, ja sitten niin kuin, on kuitenkin sitten potkittu yliopistosta pois, ja sitten hän palaa takaisin omille kotikonnuilleen, omalle lapsuuden kotipaikalleen, oman perheensä luokse, ja hänen lapsuuden kaverit on siellä vielä siellä, tota, siellä kotikonnuilla, ja tota, sitten siellä sitten hän sitten elää elämäänsä, sitten siinä on selviä kaikki asioita, minkä takia sitten hän on potkittu sieltä yliopistosta pois, ja vähän hänen persoonallisuuttaan tulee sitten selville, ja sitten hänen tota, suhdetta hänen ystäviinsä ja kaikkea tämmöistä. Niin kuin, et, ja sitten siinä taustalla lähtee myös kaikki tämmöinen niin kuin vähän mysteeri eteenpäin, että siellä on vähän tämmöistä niin kuin, nähdään vähän niin kuin kummituksia sitten siellä siinä toisen kaupungin kadulla sitten yöllä ja jotain niin kuin ihmisiä katoaa siellä ja sitten joku semmoinen irtokäsi löytyy yhtäkkiä jostain kadulta ja tämmöistä. Ja tota, tykkäsin tuosta pelistä kyllä erittäin paljon. Se tarina oli hyvin mielenkiintoinen. Se on myös hyvin samaistuttava mulle, koska mä oon just ton niin kuin ikäinen, niin kuin noin 25 vuotta, ihan sama. Mutta kuitenkin, no siinä ajan mulla ei ole potkittu ulos mun ammattikorkeakoulusta, että siinä suhteessa ei. Mutta kuitenkin se, että palaa sitten niin kuin 20-vuotiaana omalle kotialueelleen, ja omat lapsuuden kaverit on siellä niin kuin vielä, ja mun lapsuuden kaverit, niin kuin Darmio, Amaterasu, ne on siellä vielä. Nyt on hyvin samastuttava peli sieltä niin kuin mulle. Ja just se, niin kuin, että niin kuin, miten tota, toi peli niin kuin käsittelee sitä, miten, niin kuin, että miten niin kuin, ikään kuin, tai niin kuin tossa se ikään kuin Mei on, tota, se päähenkilö on ikään kuin, on niin kuin jäänyt ikään kuin paikalleen, mutta sitten niin kuin, tai no emme, se on niin vähän sieltä, niin että siinä on niin kuin, että se on vähän, kuka nyt siinä onkaan sitten jäänyt paikalle ja kuka on niin kuin onkaan sitten niin kuin move on niin kuin elämän kanssa. Mutta tota, mut niin kuin, että se on mielenkiintoista just siinä, niin kuin, että niin kuin, että niin kuin, ja just sitten se kanssa, että mitä se lapsuuden, että se lapsuuden kotikaupunki ei olekaan enää ihan se samanlainen paikka, millaisena sen muista, millaisena sen jätti silloin, kun sieltä lähti pois. Ja miten niin kuin kauppoja menee konkurssiin ja joku oman lapsuuden ja nuoruuden lempipizzeria on vaikka mennyt konkurssiin ja sieltä ei enää sitten saakkaan sitä hyvää pizzaa tai tällaista. Ja just, niin kuin, ja just niin kuin, mitä se vaikka oma lähtö vaikutti sitten omiin niihin lapsuuden kavereihin ja kaikkea tämmöistä. Ja se on niin kuin hyvin mielenkiintoista ja niin kuin hyvin saati samastuttavaa. Ja tota, niin kuin, suosittelen pelattavaksi sitä kyllä niin kuin kaikille, jotka niin kuin on vaikka samassa tilanteessa kuin, niin kuin minäkin. Tai on jotain just, niin kuin, jotain just niin kuin yliopistoikäisiä tai tämmöisiä. Ja niin kuin, että se on... Se on tosi hyvin tehty, ja sen, siinä on kanssa, niin kuin, jos tykkää eläimistä, niin kaikki ne pelin hahmot on eläimiä, ja tota, se on hyvä. Ja mä itse tykkään, että se Mei, se päähenkilö, mä tykkäsin tosi paljon, koska se on hyvin sarkastinen hahmo, ja tota, mä tykkäsin tosi paljon. Mä oon itsekin sarkastinen hahmo, ja se oli niin kuin, toi niin kuin ensimmäinen peli, missä mä niin kuin koen, että se hahmo on oikeasti sen... Niin kuin, tai niin kuin, että se ei ole niin kuin vaan niin kuin varovaisen sarkastinen, vaan tuo on oikeasti sen verran sarkastinen, että tosi moni saattaisi kuvitella, että tuo on vaan niin kuin tosi kusipää hahmo, tuo Mei. Ja tota, mä ymmärrän sen, että jos moni ajattelee, että se on tosi kusipää, mutta sinällä mä niin kuin ymmärrän, että niin kuin sarkastinen ihminen niin kuin ymmärtää toisen sarkastisen ihmisen, että, niin kuin, että ei se ole kusipää, mä niin kuin, I get you, I understand, everything is fine. Mutta joo, jos ei ymmärrä sarkasmia, niin sitten toi päähenkilö saattaa kyllä olla tosi kusipän onen teidän mielestä. Ja sitten niinku, siinä on vaikka, ja sitten tuossa, kun siinä oli se kuitenkin se mysteeri siinä tarinassa, niin mä en itse, se mysteeri siinä oli mun mielestä aika huono, ja ei ollut kovin niinku mielenkiintoinen. Ja mun mielestä kaikista parasta oli se niinku kavereiden kanssa hengailu. Ja niinku, että toi peli etenee sellainen tosi niinku rauhallisesti, ja että oikeastaan niinku käytännössä niinku päivästä päivään vaan, että se, niinku, et se aina niinku menee sellainen niinku tietyn kaavan mukaan, että sä heräät,
sit sä niinku meet ulos, sit sä voit niinku päättää sun kaverit, että sulla on niinku kolme kaveria sen kaupungissa, sä voit päättää, että kenen kanssa vietät sen päivän ajan, ja sitten niinku, että niillä on sit eri aktiviteetteja, mitä sä teet, ja sit sä niinku opitaan niitä niinku vähän niinku tutustutte taas uudestaan sit sen kaverin kanssa vähän niinku toisinne, että tota, ja vähän niinku opitte taas vähän lisää asioita toisistanne ja tämmöistä, ja tota, se oli vaan sitä niinku paras, just semmoinen niinku rauhallinen hengailu, semmoinen niinku, että niinku kuulumisten vaihtaminen niinku pitkästä aikaa, ja tota, se oli niinku erittäin mahtavaa, että se niinku, mä ymmärrän, minkä takia niitä pitäisi mysteerisiin tehdä, koska niinku, että jos olisi ollut pelkästään tota rauhallista, niin sitten mun olisi ollut, että tämä on niinku tosi tylsä peli. Mutta sinällään mulla oli ihan fine, että olisi ollut sitä niinku pelkkää niinku vaan kaverittekaan hengailua ja tota, sitä, että ei se olisi vaatinut sitä mysteeriä. Muutenkin se mysteeri vähän semmoinen niinku laajemmin, mutta suosittelen kyllä oikein vahvasti. Ja tota, se mei oli kyllä, tykkäsin siitä. Joo, siinä on ehkä noin peli, mistä mä nyt haluan puhua. Mä oon lisäksi vielä pelannut tosiaan viime osassa, mä puhuin sitä, että mä tulisin puhumaan Yakuza Kiwamista, sit kun sen pääsee läpi, mä en ole sitä vielä pelannut päässyt läpi, koska mun kone oli huollossa niin pitkän aikaa, mutta mä tosiaan tuun puhumaan siitä sit, kun mä sen pääsen läpi, mutta siinä mä oon lisäksi aloittanut myöskin sitä Virtuous Last Rewardia, siitä mä puhuin sinne uutisosiossa Nintendo Directin kanssa. No sitäkin mä oon aloitellut, mutta mä ajattelin, että senkin mä voisin puhua siitä sitten, kun mä sen pelin pääsen läpi. Odotan innolla, että jos se tulisi taas joku hieno plot twist sinne loppuun, että pääsikö mä sitä hehkuttamaan. En tiedä vielä, älkää please spoilatko. Sitten tota, lisäksi on myöskin aloittanut Mass Effect Andromedaa, nyt kun tota toi Mass Effect, se Legendary Edition on tulossa. Mun on erittäin iso hype sitä kohtaa, koska mä haluan päästä pelaamaan ne alkuperäiset Mass Effectit taas pitkästä aikaa. Niin odotan innolla sitä, niin sitten ajattelin tuon huonoimman Mass Effectin tästä pois alta, niin tuon Andromedan, niin sitä on pelannut, niin puhutaan sitäkin sitten, kun senkin pääsee sitten läpi asti, mutta on kyllä ihan yllättävän hyvä ollut tähän mennessä, vaikka kaikkea sitä haukkuun, niin näytän tämmöinen teaser nyt sitten tähän, mutta puhutaan tarkemmin sitten tulevissa osissa siitä. Mutta mennään sitten katsottujen asioiden pariin. Näitäkään ei ole paljon, että oikeastaan kahta TV-sarjaa vaan katsonut, että tota, ensimmäisenä niin puhutaan taas hetkiä Lostista ihan nopeasti, koska mä oon nyt päässyt taas Lostissa pidemmälle, niin on ton neloskauden saanut katsottua Lostista, ja se on edelleen hyvä. Ja toi, tota, ei mulla oikeastaan sit sen enempää uutta sanottavaa ole, mä oon tämmöisen tilannepäätöksen ajattelin teille kertoa, mutta se, että tosiaan toi neloskausi on nyt se kausi, milloin tuli se Amerikassa se käsikirjoittajien lakko. Ja se mua pelotti ton kauden kanssa, koska mulla oli semmoinen kuva, että mä jotenkin muistin, että mä olisin jostain kuullut, että mun on sanonut, että tossa neloskaudessa alkoi menemään huonoksi se sarja, koska just sen lakon takia. Mutta ei. Mun mielestä oli edelleenkin ihan yhtä niin kuin nopeatempoinen, yhtä tota, mielenkiintoinen kuin mitä se on aikaisemminkin ollut. Ja mä en, niin kuin, jos en mä olisi tiennyt, että se lakko tuli, niin mä en olisi edes huomannut. Mä en edes niin kuin, tiennyt, että oikein mihin se niin kuin, vaikutti. Et siinä mä, niin kuin, sen, mä oon nyt kuunnellut noita jaksojen kommenttiraitoja, mitä tekijät on sanonut, niin siinä ne sitten tuossa sanoisi, että, niin kuin, että sen että sen lakon takia ne joutui leikkaamaan sen siinä tuossa neloskaudella tuli muutamia uusia hahmoja tuohon sarjaan. Mä en itse asiassa oli se neloskaudella, joo. Niin tuli muutamia uusia hahmoja sen sarjaan, niin niiden backstorya olisi niinku pidemmälle viety, jos sitä lakkoa tullut. Mutta sinällään ne sitten sanoisin kommenttiradalla, että ne tullaan käsittelemään sitten vitos- tai kutoskaudella, niin se on mulle ihan fine. Ja tota, ei se sinällään, ja kuitenkin kun oli uusi hahmoi, niin ei se sinällään niinku haittaa, koska kuitenkin ne vanhat hahmot on ehkä niitä tärkeimpiä, niin tota, se ei sinällään niinku haittaa, että niitä uusia hahmoja käsitelty, että se, niinku, ne saati kivasti kuitenkin vaan tiisas, että niinku, mitä ne backstorit sitten saattaa olla, mitä ne sitten käy sitten vitos- tai kutoskaudella läpi. Ja tota, odotan niin kyllä innolla sitten niitäkin, ja tota, sitten siinä kommenttirajalla sanottiin kanssa, että tuo kausi olisi pitänyt olla, että 8 jaksoa olisi pitänyt olla pidempi. Ja se on kyllä mielenkiintoista, että niin kuin mitä kaikkea sitten olisi tullut 8 jakson aikana. Mutta tota, ainakin se, nyt toi neloskausi ainakin niin kuin oli hyvä kausi, ja niin kuin oli niin kuin hyvä kausi alusta loppuun. Saattiin, niin kuin, että se ei tuntunut siltä, että se olisi loppunut kuin seinään, että se 8 jaksoa jäi puuttumaan, ja eikä tuntunut mitenkään niin, että se olisi kiirehtinyt liikaa. Että se tuntui niin kuin mulle niin kuin ihan samalta kuin ne aikaisemmatkin kaudet. Ja tota, en sitten tiedä. Se on hyvä, koska se valaa mulle toivoa sillä, että ehkä toi ei
olekaan niin huono sarja, mitä ihmiset sanoo, että se on niin kuin esimerkiksi just se loppuun kohden. Mutta saanut nähdä. Seuraavaksi alkaa sitten toi vitoskausi ja katsotaan, että mitä sitten siellä paljastuu. Mutta ainakin yhtä laadukkaana se on nyt tähänkin mennessä pysynyt. Ja nyt se on myöskin Disney Plus on tullut, eli jos tekin haluatte liittyä tähän mun Lost-katselukerhoon, niin voitte Disney Plusasta, on sinne Star-palveluun, kun se on nyt sinne Disney Plus on tullut, niin sieltä löytyy kaikki 6 Lostin kautta, niin suosittelen erittäin lämpimästi katsomaan Lostia, varsinkin jos Disney Plussa löytyy. Mä itse katson nyt Blu-rayn kautta, että siinä on niin kuin Blu-raylla on mukava, tai niin mä tykkäisin enemmän katsoa, tai mä oon iloinen siinä, että mulla on ne Blu-rayt, koska se on niitä ekstra materiaaleja. Ne kyllä auttaa paljon, koska niin kuin ne kanssa, niin kuin, varsinkin kolmoskauden ekstros oli joku semmoinen, missä niin kuin kerrattiin tyyliin kaikki mysteerit, mitä siihen mennessä on niin kuin käsitelty. Niin kuin kaikki pienetkin mysteerit, mitä on siihen mennessä käsitelty, niin käsiteltiin ja niin kuin selitettiin, niin kuin mitä ne niin kuin on tarkoittanut tähän mennessä. Toki ei niin kuin tietenkään spolattu niin kuin tulevia kausia, mutta niin kuin, että se oli tosi hyvä ja niin kuin, että sitä ei saa Disney Plusasta. Niin ja kaikki, niin kuin, just kaikki kommenttiraidat on tosi kiehtovaa välillä kuunnella, just niin kuin, kun tuossakin puhuttiin, tuossa neloskaudessa puhuttiin siitä käsikirjoittajan lakosta ja mitä se on vaikuttanut tällaista. Niin kuin, että on iloinen, että omistan sen Blu-raylla ja saan kaiken tämmöisen ekstraan sitten irti, mutta jos ei halua lähteä Blu-rayta ostamaan, niin kyllä Disney Plusasta suosittelen erittäin lämpimästi Lostin katsomaan, ja nyt munkin tekin nyt mieleen alkaa mennä katsoa sitä vitoskautta, mutta mulla on vähän vielä ekstraa katsottavana, niin mä haluan katsoa ne ekstrat ennen kuin menen sinne vitoskauteen. Sitten viimeisenä katsottavana on sitten toi WandaVisionin ykköskausi. En spoilaa, älkää huoliko, ei tarvitse vielä lähteä skippailemaan. Mutta tykkäsin erittäin paljon. Mun mielestä se on niin kuin parasta Marvelia taas hetkeen, että niin kuin ehkä paras Marveli sitten ton Endgamein, että tuliko Endgamein jälkeen, tuliko silloin Captain Marvel, tuliko se Infinity Warin jälkeen, en mä muista. Mutta sitten Spider-Man tullut sitten Endgamein, en mä tiedä. Mutta kuitenkin niin kun tykkäsin erittäin paljon, ja mä ehkä jopa sanoisin, että paras Marvel-sarja, mä oon niin kun jopa noita niin kun Netflixin niitä Marvel-sarjoja, jos vertaa, niin avaan tästä vähän verhoa, että saadaan vähän luonnonvaloa tähän vielä, ettei lähde ihan rakelemaan vielä liiaksi toi mun videokuva. Mutta niin kuin, että ehkä toi Jessica Jones on niin kuin hyvin lähellä, että kumpi niistä on niin kuin parempi, että Jessica Jones eka kausi tai sitten toi WandaVisioni. Mun niin kuin, on toi WandaVisioni sitten niin kuin parempi kuin ne muut. Että kyllä mä niin kuin tykkäsin tosta enemmän kuin vaikka Daredevilin niin kuin kausista. Että niin kuin erittäin hyvä mun mielestä ja erittäin kiehtova se, että siinä oli tosiaan se mysteeri, että mikä tämä nyt on, miksi tämä sitcomi täällä on ja tämmöistä, niin se oli tosi kiehtova mysteeri. Että siinä kun ne ekat kaksi jaksoa tuli silloin niin kuin kerrallaan ulos silloin, kun tuo sarja alkoi, niin ne oli vähän semmoisia, niin että ihan niin kuin semmoista aika keskinkertaista, ei nyt mitään, että niistä olisi toivonut vähän semmoista niin kuin mielenkiintoisempaa. Mutta sitten kun se lähti sit kahden jakson, tai sen kun lähti koko ajan vaan niinku paremmaksi aikalaan mun mielestä, että se niinku tuli hyvin mielenkiintoiseksi niinku vähän ennen sitä loppua. Se loppu oli kyllä niinku ihan mielenkiintoista, joo, mutta se mysteeri ratkesi siinä mun mielestä vähän ehkä liian aikaisin, mutta kuitenkin se oli kuitenkin erittäin näyttävä ja hyvät tuotantoarvot siinä, ja tykkäsin hyvin paljon siitä mysteeristä, ja kyllä mä niinku tykkään siinä siitä, että minkälaiseksi se paljastuikin, ja tämmöistä, että suosittelen kyllä katsomaan, että jos Marvelista tykkää, ja niinku jos Marvel-leffoista tykkää, niin suosittelen katsoa tuon, koska toi syventää hyvin tärkeästi asioita mun mielestä, ja se myöskin tuntuu, että se niinku setappaa tulevia leffoja, mutta ei kuitenkaan tunnu niinku liian paha siltä se setappaa. Se tuo kuitenkin tuntuu niinku omalta tärkeältä kokonaisuudeltaan. Ja mä niinku tykkään siitä, että niinku miten se just niinku se hyvin niinku syventää niinku just tämän Wandan ja tietyllä tavalla myöskin niinku Visionin niinku persoonaa ja niinku niiden hahmoja. Ja mä tykkään siitä, että just kun miten Wanda niinku leffoissa jäänyt ehkä vähän etäiseksi, niin toi niin kuin oikeasti semmoinen, tai niin kuin, että
nyt niin kuin Wandan niin kuin arvo niin kuin mun silmissä niin kuin nousi korkeammalle siellä Avengersien hierarkiassa, niin kuin, että hahmojen kiinnostavuusasteikolla. Et suosittelen niin kuin katsomaan niin kuin Marvel-faneille ja tota, ja niin kuin ja kyllä niin kuin itsenäisestikin toimii, että se niin kuin, että niin kuin, että ei se kyllä sinällään vaadi, että katsoo aikaisemmin tai niin kuin on katsonut vaikka Marvel-leffoja, mutta kyllä niin kuin on suuresti suoseltu, että on katsonut ainakin niin kuin, ainakin jo, niin kuin just näin niin kuin Marvel-leffat, missä niin kuin Wanda ja Vision on niin kuin just niin kuin Age of Ultronista lähtien sitten tonne Age of niin kuin Avengers-leffat Age of Ultronista lähtien, ne on ehkä oikeastaan ne ainoastaan, mitkä niin kuin kannattaa ehkä katsoa. Ja sitten että ehkä joku muukin, mihin sitten päästään spoileriosassa, koska musta tuntuu, että tai mä haluan puhua jostain niistä asioista mun mietteet, niin nyt mä tuun spoilaamaan asioita, eli jos ette ole kuulla spoilereita WandaVisionin ykköskaudesta, niin menkää videon descriptionin sisällysluetteloon ja skipatkaa tuohon katsojakysymysosioon. Tämä on mun viimeinen katsottu asia, niin tämän jälkeen mennään suoraan katsojakysymyksiin, niin voitte suoraan skipata seuraavaan osioon. Niin nyt 3, 2, 1, spoileriosio alkaa. Niin tuolla joo. Niin tuota, suurin yllätys oli se, että on nyt ensimmäinen peli, ensimmäinen Marvelin sarja, mikä niinku crossoveraa niinku X-Menien kanssa. Et se oli niinku niin siisti kohta siellä, kun tuli toi Quicksilver niinku X-Menistä tuli tuohon sarjaan mukaan. Ja se oli semmoinen, niinku, että se kyllä niinku nosti kunnon niinku teorisointiaivot liikkeelle, että mikä tämä juttu nyt on. Että minkä takia nyt, tai mitä tämä tarkoittaa nyt tässä Marvelin Cinematic Universessa. Nyt se nyt tuli X-Menin toi Quicksilveri ikään kuin, ja kun se tuli niin kuin suoraan sen Wandan veljeksi, vaikka se niin kuin sinällään niin kuin on tota, X-Menessä se ei sinällään ole Wandan veli tietenkään, koska tota, niin kuin, tekijän oikeudet sun muut, mitä sitten oli Foxin kanssa sun muuta, ja sitten kanssa mitä se niin kuin tarkoittaa, että onko Wanda nyt niin kuin Magneton tytär? Vai niin kuin mikä tämän niin kuin juttu niin kuin oikein on? Niin tota, se oli hyvin mielenkiintoista. Ja tota, mut sit vähän niin kuin, ja tai niin kuin, no sit mä kanssa aloin siihen sit niin kuin miettimään sitä, että koska niin kuin se, silloin kun se Quicksilver siihen WandaVisioniin tuli, niin tota, se, silloin koska se, ne TV-sarjan jaksot meni käytännössä niin, että se lähti sieltä 50-luvulta, se eka jakso oli niin kuin 50-luvun sitcomi niin kuin parodiaa, sitten toka jakso oli niin kuin 60-luvun, se niin, niin kuin aina vuosikymmen eteenpäin, niin silloin kun se Quicksilver tuli, niin se oli niin kuin, mä en muista, oliko se 70- vai 80-luku, mutta sitten mä aloin niin kuin miettimään, että hetkinen, Quicksilver tuli nyt tässä, puhutaan nyt vaikka, että 70-luvulla, niin tuli tässä 70-luvulla tähän Wandaan, mutta sitten toi X-Men Days of Future Past, missä tota se sama Quicksilver sitten oli, niin se sijoittui kans 70-luvulle. Sitten mä olin niin vähän niin kuin, että miten tämä nyt saattaisi tarkoittaa tämän niin kuin WandaVisionin mysteerin kohdalla. Mutta tota, vähän sitten pettymys sit se, mikä se sitten paljastaisi loppujen lopuksi, koska sitten se niin kuin ultimaattinen plot twist tuossa oli sitten se, että tämä naapuri, joka on sitten ihan ekasta jaksossa lähtien ollut niin kuin Wandan ja Visionin naapurina, tämä Agnes, että hän oli tämän kaiken pahan alkua juuri. Tämä ei kyllä ollut sen kaiken pahan alkua juuri, vaan niin kuin tämä niin kuin pahis tässä niin kuin tarinassa. Ja niin kuin, että hän sitten oli luonut tämän tota Quicksilverin tähän ja tuonut sen niin kuin tähän tarinaan ja niin kuin häiritsemään tai urkkimaan tietoa Wandalta tai mitä ikinä sitten niin kuin tekikään siellä. Et se oli vähän pettymys. Mä olisin toivonut, että siinä olisi ollut vähän niin kuin isompi semmoinen connection sinne tota, X-Menin puolelle. Nyt se jäi vaan niin kuin semmoiseksi fanserviseksi. Et ei se niin kuin nyt oikeasti ollutkaan X-Men niin kuin crossoverin alku tossa. Et se oli kyllä aika iso pettymys mulle, mutta sitten niin kuin muuten sitten toi niin kuin tämä Agnes pahis tydemi. Mä tykkäsin tosi paljon siitä, et periaatteessa Agnes ei kuitenkaan ollut se pahis, vaan periaatteessa kuitenkin Wanda oli se pahis. Et kuitenkin Wanda oli tehnyt sen niinku TV-universumin sen ympärillä, missä sit niinku kaikki se sitcomit, sun jutut sun muut tapahtui. Ja oli niinku kans sama niinku periaatteessa vanginnut ne oikeat asukkaat siihen hänen se omaan sitcomiinsa. Mutta niinku, periaatteessa sitä pahista Agnes, niin se oli vaan yksi niistä Wandan uhreista periaatteessa. Et mä nyt, sitä nyt ihan siis selitetty, miten se Agnes siihen sarjaan oli päätynyt,
mutta tota, että sitä voidaan niinku tulkita, että oliko se, että se saattoi olla niin, että se Agnes oli vaan niinku tämmöinen niinku noita hahmo, joka niinku piilossa, tai niinku oli vaan niinku elämässä normaali elämänsä täällä Westfieldin paikassa, missä niinku se WandaVision sijoittuu, oli vaan elämässä siellä, kunnes yhtäkkiä sitten se Wanda tekee omat noita taijansa sinne ja tekee sitten sen TV-universuminsa, ja sitten se niinku pahis on sitten vaan, että okei, tää tapahtuu tämmöistä, okei, Wanda tekee tätä, niin nyt mä haluan ton Wandan voimat itselleni. Tämmöistä. Niin periaatteessa se ei ollut se niin pais, että se niin kuin, Wanda niin herätti sen. Mutta sitten toki sitä voidaan kanssa ajatella, että olisiko se sitten ollut niin, että se niin kuin, tuli, että se Agnes tuli sinne sarjaan niin oma aloitteessa. Että se niin kuin, näki, että ahaa, tuolla tuommoinen noita toi, mikä toi niin kuin, Wanda tekee tämmöistä juttua. Tuolle, minäpä kävelen sitten sinne telkkarisarjan sisään ja soluttaudun sinne, että se toki voi tällainenkin juttu olla. Sitä se sarja ei selittänyt, mitä se Agnes tai Agatha, kuka se nyt onkaan, niin sinne päätyi. Mutta mä tykkäsin siitä asetelmasta, että se ei ollut, että se pahis tekee Wandalle tämmöistä, vaan että Wanda on itse tehnyt tämän universumin itsellensä, ja sitten se pahis on vaan niin kuin, sit se niin kuin siellä niin kuin ihan kuin soluttaudun ja niin kuin tekee vähän niin kuin behind the scenes taikoja sitten siellä tämmöistä. Tykkäsin kyllä siinä suhteessa siitä. Muutama kyllä tykkäsin tuossa kanssa sit siinä, ja just niinku, että toi oli todella hyvä jäähyväis niinku Wandan ja Visionin välillä, että kun mitä se niinku noissa Marvel-leffoissa niinku tuossa Endgameissa, tai no oikeastaan Infinity Warissa, mikä Wandan ja Visionin jäähyväiset ei ollut nyt mikään maailman parhaimmat rip vaan. Mutta tuossa ne saa niinku oikeasti semmoisen niinku kauniin jäähyväis niinku hetken niinku keskenään. Ja se oli hyvä, ne sen sai, ja oikein mielenkiintoista ja koskettavaa myöskin. Ja sitten se niinku suurin asia, mikä toi niinku setappaa niinku tulevaisuuteen, että toi niinku kans käytännössä, että vaikka toi oli niinku sinällään Wandan tarinan niin kuin jatkoa ja niin kuin syventymisyyttä, mutta käytännössä toi myöskin kans niin kuin origin story Scarlet Witchille, koska niin kuin, mä taas niin kuin disclaimerin ehkä vähän liian myöhään taas sanon, mutta taas pitää sanoa se, että mä en ole lukenut sarjakuvia, mä en tiedä kummonen Scarlet Witch niin kuin oikeasti on, mutta toi tossa WandaVisionissa periaatteessa Scarlet Witch vasta niin kuin syntys. Että aikaisemmissa Marvel-leffoissa ja myöskin tuossa WandaVisionissa se on ollut, että se hahmo on ollut vaan niin kuin, että mä oon vaan Wanda Maximoff. Mutta sitten tuossa se Scarlet Witch sen Wandan sisällä niin kuin sitten se, että niin kuin oikeasti se niin kuin syntys. Ja niin kuin odotan innolla sitten tulevia. Ja mä en itse asiassa tiedä, tuleeko WandaVisionissa toista kautta. Toi niin kuin loppu niin selkeäseen loppuun, että mä en niin kuin tiedä, millainen olisi WandaVisionin toinen kausi. Ja en mä usko, että se voisi olla tämmöistä samanlaista, koska se mysteeri, mikä se WandaVisionin tämä televisiomaa ja sitcom-juttu tämmöistä oli, niin ne selitettiin hyvin selkeästi siinä. Niin en tiedä, tuleeko ollenkaan WandaVisionin toka kautta, mutta odotan kyllä innolla Marvel-leffoja, että, niin kuin, että nyt kun toi Scarlet Witch on niin kuin oikeasti herännyt siellä, että kummonen tosta niin kuin Wandasta tulee niin kuin hahmona, ja kummoset sen niin kuin voimat sit, niin kuin tulee oikeasti niin kuin olemaan. Että mielenkiintoista kyllä. Ja näin, siinä on oikeastaan ehkä nämä mun suurimmat miettet tuosta WandaVisionista. Tykkäsin kyllä erittäin tosiaan paljon, ja suosittelen kyllä katsomaan kaikille Marvel-leffojen faneille, ja varmaan sarjakuva-faneillekin voin suositella, mutta oli kyllä, niin kuin, mä itse tykkäsin tuosta niin kuin enemmän kuin mitä Mandalorianista. Että mä oon enemmän Marvel-leffojen fani kuin Star Warsin fani, ja ehkä sen takia sitten mä tykkäsin WandaVisionista paljon enemmän kuin tuosta Mandalorianista. Ja nyt odotan kyllä innolla, kun tuossa sitten parin viikon päästä alkaa tuo mikä Falcon and Winter Soldier, että kummoisia meininkiä siellä sitten tulee vastaan. Mutta joo, siinä oli kaikki katsomiset, niin mennään sitten tänne katsojakysymysten pariin. Tosiaan, Pokemon täytti 25 vuotta, niin ensimmäisen täällä Blazing Donut 88 kysyi Pokemonin kunniaksi semmoisen, että Pokemon täytti 25 vuotta 27.2.2021, tai on jo täyttänyt, ja sen kunniaksi kysynyt hieman Pokemon-aiheisia kysymyksiä. Itsellä on muuten ollut eräänlainen Pokemon-kuukausi menossa, kun jo Blazing Donut tosiaan pelaa noita Pokemon-pelejä ja lukee mangaa.
Ja sitten tuossa sitten kertoo noista omista lempianimeista, mutta sitten kertoo, miten Pokemon on oikeasti hänen lempianimensa, mutta hän ei halua sitä laittaa listalle, koska hän on niin iso toi bias Pokemonin kohtaan. Mutta sitten hieno juttu Pokemon-animessa on se, että se on parantunut jokaisessa generaatiossa, Pokemon 2 ja 5, ja varsinkin tappelut on kehittynyt huomattavasti ensimmäisen kauden pari minuutin iskujen varresta monta jaksoa kestäviin eeppisiin kamppailuun. Okei, tuo mä en tiennytkään, tuo on mielenkiintoista, koska... Koska joo, ne on kyllä alussa, ja sen verran, mitä mäkin olen Pokemonia kattonut, niin ne on ollut just tommosia niin kuin, pieniä kohtauksia. Mutta onkin mielenkiintoista, että ne on tommosia eeppisiä kamppailuja. Kunhan ei ole mitään, no mä en ole Dragon Ballia nähnyt, mutta mä oon kuullut, että niissä se tyyli Kamehamehan latauskin kestää monta jaksoa, niin kunhan ei semmosia ole, että siellä joku lataa hyperbiimiä, niin kuin lataa 5 jaksoa hyperbiimiä. Niin sitten kaikki on fine, kunhan ei semmoista. Mutta okei. Pokemonissa on minusta ehkä parhaat anime-tappelut, ja siksi kysynkin, mitkä ovat suosikitappelusi Pokemon-animessa ja miksi? Pitäisi löytyä aineesta top 5 tai top 10, varsinkin kun olet nähnyt Battle Frontierin, mutta saat itse päättää montako haluat kertoa. Myös contest-tappeluta saa ottaa mukaan. Joo, tosiaan Blazing Dawn mut kysyi ennen tuota kysymyksen lähettämistä, että kysy mun Pokemon-historiasta, niin mä tosiaan kerron, että mä oon ykköskaudesta kattonut jonnekin Diamond and Pearl kauteen, mä en muista mille kaudelle. Ja sitten mä rewatchasin joku 5-10 vuotta sitten ton kaudet 1-3. Ja sitten joku pari vuotta sitten mä katsoin San ja Moon kautta, mutta mä kyllästyin siihen. Mutta mun olisi ehkä pitänyt painottaa vähän tarkemmin sitä, että mä en oikeasti muista noista animeista melkein yhtään mitään, koska pitäisi löytyä aina se top 5. No! Hyvä, kun muistin edes yhtä. No okei, okay, joo, eli top 5 taistelut. Näin nyt on missään järjestyksessä, mutta mun ehkä mieleenpainuvin taistelu on Metapod vastaan Metapod-taistelu, jossa se on se niin kuin klassinen Harden battle. Metapod, use Harden! Metapod, use Harden! Se on vaan niin kuin jäänyt mieleen, koska se oli vaan niin semmoinen... Niin kuin absurdi taistelu. Kylläpä toi aurinko nyt paistaa silmiin, mutta mä pimeäseenkään joutua. Mutta se on ehkä mun niinku semmonen niinku lemppari, koska sen mä muistan parhaiten. Mutta sitten kans niinku mä itse tykkäsin paljon kans tosta Charizard vastaan Magmarfaista, mikä oli ekan kauden, tai siellä niinku kantossa. Olisiko ollut 7. sali? Ehkä. En mä muista, mikä kummonen sali se oli, mutta kuitenkin se, missä Charizard tekee sen seismic tossin siellä ja taas ne syöksy sinne tulivuoreen ja se oli eeppinen, muistan kun mä lapsen tykkään siitä, mutta Tonni älkää niin en mä oikeesti muista, mä en tiedä minkä takia mä en muista mun niinku, että jotenkin niinku kaikki ne taistot vaan niinku on semmoista samaa sulaa myös mun aivossa, ei siellä niinku, ei oo mikään taistossa että niinku jäänyt muistoihin mulla, en tiedä ihan takkaan minkä takia, onko ne kaikki voi olla samantyylisiä, mun niinku en mä vaan muista. Sitten toinen asia, mistä tykkään Pokemon-animessa, on Pokemonien persoonallisuudet, joita ei pääse peleissä näkemään. Joten seuraava kysymys on, mitkä ovat suosikkilajejasi Ashin Pokemoneista ja miksi? Keskitynyt Pokemonin persoonallisuuteen ja hahmoon, eikä lajin. No Pikachu totta kai. Pikachu on vaan niin kiva ja semmoinen niin kuin... Tai Pikachu on kaikki ne... Tai sitä Pikachu on vaan kiva seurata animessa, mitä kaikkea se tekee ja kuinka jankun huolehtivainen ja syppyy se on. Ja, tai en mä tiedä, se on vaan niin kuin... Se on tosi mainstream vastaus, mutta niin kuin, you know, Pikachu nyt on pakko olla siinä, koska se on se maskotti, niin se on totta kai nyt panostetaan muutenkin varmasti eniten tuohon Pikachun persoonaan. Mutta sitten niin jos mennään pois tuosta mainstreamista, tai sinänsä takia aika mainstream, mutta niin kuin, ehkä niin kuin sitten Pikachu ulkopuolelta lemppari Ashin Pokemon on mulle Charizard, koska niin kuin ehkä se on nyt ainoa niin kuin näistä Ashin Pokemonista, mitä mä tiedän, kenellä niin kuin sitä persoonallisuus niin kuin oikeasti on. Koska niin kuin, että mitä se oli, se ei totellut Ashi ollenkaan, ja sitten kun se sitten sai sen, tai niin kuin huomasi, että hei, Ashihän ajattelee mun parasta, niin nyt mä sitten annan Ashille takaisin. Tai niin kuin, että miten niin kuin ikään kuin Ashi sai Charizardin luottamuksen, ja sitten niin kuin, että se niin kuin niiden se yhteisjuttu oli vaan niin kuin sitten kivaa katsottavaa silloin joskus. Mun niin kuin, että mä oon kuullut kans paljon jostain niin kuin Ashin Greninjasta ja näistä, mutta silloin mä en anime, sitä anime mä en oo kattonut. Ja,
En mä en edes muista hirveästi siinä Pokemonin muuta. Mutta ei niillä muilla vissiin mitään hirveästi. No silloin niin kun mä mietin, että pitäisikö ottaa se Charmander ton Charizardin sijasta mun. Niin kun, että ehkä kuitenkin se Charizard mun mielestä persoonana on niin kun, ehkä parempi kuin se Charmander. Mutta sitten niin kunnia mainitana mun pitää sanoa, että jos otetaan suosikki Pokemon persoonalta ylipäänsä koko sarjasta, niin Psyduck ehdottomasti paras. Se nyt on Mistin Pokemon, niin sitä mä en voi tähän kysymykseen vastaan, mutta pitää antaa shoutouti Psyduckille. Se oli vaan niin parasta, mä niin rakastin Psyduckia, aina kun se tuli tekemään jotain outoa ja tyhmää, ja sit kun se oli kuitenkin semmoinen tosi niin kuin badass, voimakas Pokemon, kun sit kun sitä härsyttää tarpeeksi, niin kunnon niin kuin räjäyttää tyly planeetat sellaisen psychic iskuillansa. Okei, sitten siirrytään pelien pariin. Suosikki Pokemon on kysytty jo moneen kertaan, mutta entä sen suosikki kouluttajat? Kerro suosikkisi seuraavassa kategoriassa ja perustele valintasi. Salijohtaja, trial-kaptainit ja kahunat käyvät myös. No, hyviä kysymyksiä, mielenkiintoisia kysymyksiä, mutta en mä muista näitäkään. Mä en muista salijohtajista melkein ketään. No trial-kaptaineista ja kahunoista, niistä mä nyt ainakaan muista ketään, vaikka mä siinä olen niinku Sun ja Moon, niin ei sit nyt ole kuin varmaan joku vuosi tai kaksi, koska mä sen pelasinkaan. Mutta kun se kuitenkin ehkä niin kuin menee prokkiin, kun se on kuitenkin niin kuin se koko sarjan ensimmäinen salijohtaja, se oli animessa myöskin prokki, ja animessa se on myöskin ehkä mun lemppari noista Ashin niistä sidekickeistä. Ja niin ehkä se prokki on, mutta siinä on niin kuin, että jos ajattelin ihan pelinä, niin siinä on niin kuin, salijohtajista, en mä, kyllä niin jollain salijohtajilla jotain persoonallisuutta on ollutkin, mutta niin kuin, mulle ei niin kuin tule mitään mieleen, niin mennään nyt prokilla. Se nyt kuitenkin, me on ehkä se ensimmäinen salijohtaja. Sitten Elite Fourin jäsen, tähän mä en oikeastaan sano yhtään mitään. Mä en edes muista kenenkään Elite Fourin jäsenen nimeä ulkoa, niin tähän mä en oikeastaan sano yhtään mitään. Champion, niin se on lemppari ehdottomasti Cynthia, mä en tiedä mitä se pitää lausua, eli on Diamondin ja Pearlin ja Platinuminkin championi. Aika mainstream vaihtoehto varmaan on, mutta niin kun mun syy ei ole se, että kun mun hahmos on tuossa Diamondissa Pearlissa, vaan se, että kun se tuli takaisin tuossa sitten Hardcoldissa ja Soul Silverissä, ja sitten se eventti koko Pokemon historian paras tehtävä ja eventti ylipäänsä, eli se, niin kuin se Arceus-eventti, mikä oli Soul Silverissa ja Hardcoldissa. Mä oon niin iloinen, että mä oon päässyt itse kokemaan ihan niin kuin legitisti sen eventin, koska niin kuin, jos ette tiedä, mistä mä puhun, niin se on semmoinen eventti, missä toi Cynthia tulee puhumaan sulle Arceuksesta ja niin kuin maailman luomisesta ja kaikesta tämmöisestä. Ja sitten se vie sut kaikki, se koko eventti on semmoinen oma niin kuin sivutehtävä sydämiensä, missä se vie sut semmoiseen temppeliin, missä niin kuin Arceus, niin kuin, mä en muista loikse, tai niin kuin siinä käy kuitenkin Arceuksen loreen niin kuin pidemmälle, ja sitten niin kuin sä saat valita itsellesi niin kuin Palkian, Dialgan tai tuon Giratinan. Ja siinä tuo semmoinen iso, yllättäenkin pitkä semmoinen oma kutskenensä, niin kuin jostain, mä en muista, onko se niin kuin maailman luomisesta vai niin kuin mistä se on, mutta se on vaan niin semmoinen, niin kuin, että tää on niin semmoista niin kuin sinemaattisinta Pokemon-juttua, mitä on niin kuin ikinä tullut tyyliin. Ja sitten se on joku tommonen eventti, mitä ei voi niin kuin saada edes niin kuin enää nykypäivänä. Ja se on vaan niin super awesome. Ja niin kuin sen, vaikka se sinällään niin kuin, ei niin kuin liity Cynthiaan, Cynthia oli vaan niin kuin siinä niin kuin kertomassa meille asioita, niin, mutta sinällään se eventti oli niin mahtava, että se niin kuin nostaa mulle ton Cynthian niin kuin pelien lemppari championista, kun se oli osa sitä. Pahistiimin johtaja. En mä nyt taas ihan muista. Mä muistan sen, että mielenkiintoisin pahistiimi oli Blackissa ja Whiteissa, vaikka mulla se Burnout Blackin ja White, tai Burnout Pokemonin silloin oli Blackin ja Whitein kohtaa pahimmillaan. Niin mä en muista, että onko N se pahistiimin johtaja vai oliko se joku muu. Mun niin kuin, että sanotaan nyt vaikka sitten N. Koska mä muistan ainakin, että Nillä oli aika hyvä persona. Mä en muista, oliko se virallisesti pahistiimin johtaja vai mikä se oli. Mutta sanotaan N. Sitten muu hahmo, niin siihen mä sanon Blue. Eli toi ekan pelin championi, koska se oli niin siisti. Sä ajattelin, niin että koska ensinnäkin niin kuin ekassa ja tokassa pelissä on parhaimmat rivaalit, eli toi Blue ja tokassa pelissä oli Silver, koska niin kuin ne oli oikein sellaisia niin kuin
pahisrivaaleja, just semmoisia, niin jotka haluaa, että, niin kuin, että mulla on motivaatio, mä haluan itse ne niin kuin voittaa, koska ne on niin kuin ärsyttäviä, ne käytännössä kiusaa mua, ja sitten ne on niin kuin pahiksi, ja ne, niin kuin, nekin haluaa niin, kuin niin vahvasti voittaa mut, kun taas niin kuin nykypäivänä ne on vaan semmoisia, että mulla on kaveri, niin kuin, että ei mulla ole motivaatio voittaa sitä mun kaveri, jos se on mun kaveri, mulla on ihan sama, että voittaako se vai mä, koska mulla on kavereita, niin ihan sama. Mun siinä niin kuin oikeasti haluaa niin kuin vääntää se, niin kuin, että niskat tuossa, niin kuin ja se voittaa sen. Ja tota, niin kuin, niin tota toi Blue sit oli vielä siitä mahtavat, kun se oli koko sen pelin ajan niin kuin rivaalina. Ja sit kun sit tulee sit vielä se, että sit se on niin kuin päässyt championiksi. Ja sit se on se ultimaattinen pääpahis, ei nyt pääpahis, mutta kuitenkin se ultimaattinen bossi siinä koko pelissä. True boss koko pelissä, mikä pitää voittaa se champion. Niin se oli niin siisti juttu, että kun kuka, ja niin kuin Silverikin, vaikka mä sinun tykkään Silveristä rivaalina enemmän, niin kuitenkin se että Silveri ei sitten kuitenkin ollut niin kuin championi, niin se, että Blues tuli sitten championi, niin se on vaan niin kuin, se tekee siitä niin semmoisen niin kuin hyvän tarinan ja semmoisen hyvän kaaren tolle niin kuin rivalille ja tolle hahmolle ja tota, muutenkin sille koko ekan genin Pokemonille, niin tykkään tota siitä. Seuraavaksi Blazing Dawn näyttää klippejä kolmen uusimman generaation animeista. Eli siellä on, tota, mä nyt käyn nämä klipit läpi, koska täällä ei siinä ollut mitään kysymys noihin klippeihin itsessään. Että hän näytti mulle klipit, oli XYZ japaninkielinen openingi, sitten oli Magical Girl Faba, sitten oli BVR vastaa Ferromosa, ja sitten oli jotain Journeysin Magikarp Champ anime adaptaatio juttuja. Siellä oli kolme klippiä Magikarp Champista. Mä voin noin, jos nopea mun fiiliksen noissa klipeistä, niin sinällä niinku, että ei mua noin yksittäisklipit sinällä niinku, ne oli ihan geneeristä Pokemon-kamaa, voisin sanoa, että ei sinällä mitään ihmeistä, mutta toi opening oli kyllä ihan mielenkiintoinen. Mä sinällä itselleni toi suurimmat, niinku toi XYZ, toi Japani opening, on tossa Taikon Tachuchin siinä Adventure Packissä, mikä on se niin kuin uusi, mikä nyt tossa vitsi tullut, niin se opening on siinä, niin siitä se opening on mulle tuttu, niin toi sinähän oli mielenkiintoista nähdä sitten toi se visuaalit siihen, mutta se on kyllä hyvä se biisi, se opening, ja sitä on kiva siinä Taikon Touchdownissakin soittaa. Mutta joo, sitten loppuun vielä vähän vapampi kysymys, tästä saa halutessa myös tehdä myös kuukauden kysymyksen, mutta mistä asioista pidät eniten Pokemon-sarjassa? Niin mä tykkään Jamesin naurusta. Jos puhutaan animesta. Mä oletan, että tuossa puhutaan animesta, koska noin anime-klippejä oli tuossa aikaisemmin näytetty. Niin mä tykkään eniten Pokemon anime-sarjassa Jamesin naurusta niistä ekojen kausien silloin, kun mä en muista missä vaiheessa se Jamesin ennäyttely on vaihtunut, mutta kuitenkin se nauru, se on niin hauska. Ja muutenkin rakettiryhmä ekoilla kausilla ne, ja James vetää semmoista niinku aikuisille suunnattua läppää, vähän semmoista niinku kaksimielisempää läppää, niin se on se, mistä mä tykkään kaikista eniten tuossa Pokemon-animessa niissä ekolta kausilta. Jos tuossa puhutaan peleissä, jos Blazing Dawn tarkoittaa Pokemon-sarjalla pelejä, niin mä tykkään eniten peleissä. Kyllä se on ehkä se, tai enemmän se ehkä se, niin kuin, mä en ole sanonut se niin kuin yhtä asiaa, mä vaan tykkään siitä niin kuin nostalgia-fiiliksestä, minkä niin kuin Pokemon-pelit niin kuin tuottaa. Että se niin kuin aina niin kuin et sinulla niinku siinä suhteessa on hyvä, että Game Freak ei uskalla muuttaa sitä kaavaa, koska niinku se on niin sama aina toi Pokemon, niin sitten tulee aina semmoinen niinku nostalginen fiilis, muistuu aina kaikki noin niinku lapsuuden ajat, kun on jossain. Mä muistan niinku joskus DS-aikoina, niin ollaan joskus ala-asteen niinku me ala-asteella oli niinku semmoinen metsä siinä niinku vieressä, ollessa se metsässä oltu, saatti kaveriporukalla niinku ollaan jossain vaihtamassa Pokemoneja ja kaikkea tämmöistä, niin ja sitten just niinku senkin mä oon kertonut joskus yläasteella, niin Hard Gold ja Soul Silver aikana niin Pokewalker jutulla jossain välitunnella jossain kulmassa tehty sun ihmismuuri siihen menty, tai koska ei ole haluttu näyttää muille niin kuin, että pelataan Pokemonia, niin semmoista on mahtavaa muutenkin just kaikki ne hetket, kun on jotain niin kuin just semmoinen niin kuin, kun on pelannut Emeraldi, joka on ehkä mulle just nostalgisin, niin se kun on saanut itse ratkaissut sen regien niin kuin mysteerin, koska silloin kun sitä Emeraldia pelasi, ei ollut mitään nettiä. Ei pysty mennä netistä katsoa, miten pääsee niin kuin regien
Regien näihin luoliin, koska se piti, niin kuin, siinä piti tulkita sokean kirjoitusta. Niin sitten se vaan, niin kuin, että miten mä niin kuin, pystyn sen, miten mä sen ratkaisen, niin kuin, just se, kun siinä on niin semmoisen niin hyvä fiilis, että tämä nyt menee tosi off-topics, mutta se on vaan niin siistiä, niin kuin sä oot siellä luolassa, sä oot sanonut, että se on se outo pistejuttu, mutta sitten muistat, että ai niin, tuossa mun Emeraldin ohjekirjassa siellä takana, niin siellä on nämä pisteet tälleen. Sitten mä avaan sen ohjekirjan, mä alan niitä pisteen merkkaamaan paperille ja kaikkea, laitan ne, mitä ne on niin kirjaimia, ja sitten niin tulee siihen tuo englanninkielinen lause, ja sitten koska ei ole nettiä, niin mun pitää niin kuin fyysistä niin kuin sanakirjaa, kuin moni osaa käyttää fyysistä sanakirjaa nykyään, tehokkaasti, niin fyysisellä sanakirjalla lähtee niinku kääntämään, mitä se englanniksi tarkoittaa, koska silloin on sanonut englantia, ja sitten, sitten just niinku lähtee yrittää tulkitsemaan sitä, niinku, mitä se tarkoittaa. Ja niinku, just kanssa, kun niinku, siinä puhuttiin jotain, niinku, että käytä dikkiä niinku, tässä jossain tietyssä paikassa, koska niinku, sä oot sanakirjalla, niinku, että niinku, kaiva tässä paikassa, ja mitä se tarkoittaa, mitä kaiva? Kaivaa, mitä siis piti tajuta se, että käyttää dick-liikettä siinä Pokemonissa siinä paikassa, niin kaikki tommoset niin kuin, oli niin siisti. Mutta mun pointti on se, että parasta Pokemon-sarjassa on se, mitä niin kuin tulee nostalgian fiilistä, kun pelaa Pokemon-sarjaa, niin kuin nykypäivänä ei kun pelaa. Niin just ehkä se, niin kuin, että näkee niitä tuttuja Pokemoneja, ja just sekin, kun on niin kuin kaikki muun maan niin kuin Emeraldista lähtien, siirtänyt mun Pokemonit aina niin kuin tuleviin peleihin. Et mulla on nykyäänkin, mä saan Swordin ja Shieldin mun Emeraldissa niin kuin pyrsettyä Pokemoneja. Niin just sekin niin kuin vielä korostaa nostalgiaa, se on niin siistiä. Niin mä pidän ehkä siitä nostalgiasta niiden Pokemon-sarjassa. Se ehkä se. Sitten Raichu, mitä mieltä olet siitä, että Game Expo-messut lopetettiin, ja mitä mieltä olisit, jos messut tuotaisiin takaisin yhtä suurina kuin ne oli ensimmäisellä kerralla? Mä en ole ikinä käynyt ensimmäisellä kerralla. Siellä mä olisiko ollut joku 2000 jotain. En mä muista. Silloin kun mä sen ekan matka tai sen, just sen DigiExpo-vlogin on tehnyt, niin joku pari vuotta aikaisemmin on ollut eka kerta, kun mä oon siellä käynyt. Mut joo, se on harmiin, sen lopetti, koska nyt Suomessa ei oikein mitään semmoista hyvää pelimessua. No siinä senkin voi argumentoida, että oliko Game Expo hyvä pelimessu. Mutta sinällään se on hyvä, että ne lopetti, koska niin kuin, olisi kuitenkin, että ainoa tai niin kuin, suurin syy, minkä takia sitä oli kiva käydä viimeisimpinä vuosina, oli se, että sai niin kuin, kuvattu sit materiaalia, ja että sai, siellä oli hyviä tarjouksia, ja että sai nähdä kavereita. Mutta sinällään ei se niin kuin, pelivalikoimalta ollut pitkän aikaisen kovin hyvä. Et sinällään niin kuin, nyt hyvä, että se lopetti, että säästyy rahaa, ettei tarvitse matkustaa sinne ja ostaa pääsylippuja ja tämmöistä. Vaikka toisaalta viimeisellä kerralla mä sain kyllä ihan tämmöisenä influencerina, kun olen, niin sain ilmaiset liput sinne, niin hohohoho. Mutta niin kuin, mut joo. Niin sinällään olisi ollut hyvä, että se olisi jatkunut, niin mä olisin ehkä saattanut saada ilmaisen lippuja jatkossakin sinne. Mutta mutta joo, kyllä se on ehkä ihan hyvä, että se loppus. Mutta mä toivoisin, että tulisi niinku semmoinen hyvä, niinku, oikein semmoinen niinku hyvä ja niinku semmoinen just mitä Game Expo oli silloin joskus hyvinä aikoina. Silloin kun oli, niinku, oli niinku uusia pelejä oikeasti testattavissa ja just kun niinku, mulla on erittäin lämpimmin muista silloin kun oli Wii U oli tulossa ja silloin kun se oli Wii U oli testattavissa siellä ja kun Wii U ei ollut vielä julkaistu silloin, kun se tuli ja pääsi testaamaan niitä pelejä. Just kaikkea, niin kuin, kun on ollut just kun on uusi tai tulossa olevia pelejä vielä testattavissa ja tämmöistä, niin se on hyvä, että semmoisia saisi tulla, mutta se on hyvä, että toi niin kuin, huono Game Expo kuoli, mutta että saisi tulla niin kuin, hyvä uusi tilalle. Semmoinen on hyvä. Tommi Vek, hankaloittaako se, että kaverit ja katsojat ovat VB:jä elämään? Mun piti googlata, mitä toi tarkoittaa. Mä oon niin vanhus vissinkin. Mutta jos mä googlasin oikein, niin tuolla vissinkin tarkoitetaan niin kuin anime-faneja tai muuten Japanin kulttuurien faneja. Ehkä. Voitte korjata kommenteissa, jos olen googlannut väärin. Mutta ei se hankaluta, koska jokainen saa tykätä siitä, mistä tykkää. Ei se mua haittaa, että Amai vaikka tykkää animesta tai että katsojat tykkää animesta tai tämmöistä. Ei se ole multa yhtään pois, jos joku tykkää animesta tai Japanista ylipäänsä. Mutta tietyllä tavalla, jos ajattelet, hankaluttaako se elämä, että katsojat ovat
VB, niin tietyllä tavalla se hankaloittaa, koska multa kysytään niitä anime, tai niin näitä anime-suositteluosioita tulee ja näitä kysymyksiä, että mun pitää katsoa nyt klippe, niin se hankaloittaa siinä suhteessa, että se on ihan jees, kyllä mä niin kuin, ei se haittaa, että mulle suositellaan, mutta niin kuin, että kun mä joudun katsomaan niitä klippejä, niin se hankaloittaa elämää, koska niiden klippien katsomisen menee aikaa, niin se hankaloittaa mun elämää siinä suhteessa, että mun pitää käyttää mun aikaa niiden anime-klippien katsomiseen. Mut joo, ei mitään pahaa, että niinku, et voitte linkata niitä kanssa, jos... Kyllä mä sit lopetan niiden kysymysten lukemisen, sit, kun se alkaa hankaloittamaan liikaa elämää, mutta jos tämmöinen rautalangasta vääntää, että hankaloittaako se, niin sillä siinä suhteessa hankaloittaa, mutta muuten ei niinku ihan sama kaikki voi tehdä, mistä haluaa. Oletko koskaan haaveillut töistä e-sportsin parissa, esim. Pelaajana, valmentajana, kommentaattorina, analysoijana, järjestäjänä, tuomarina ynnä muuta sellaista? En ole ikinä haaveillut töistä edes niinku pelien tekijänä tai niinku muutenkaan, niinku, mutta en niinku just pelaajana, koska niinku, mä en niinku halua olla, toki niinku voisi ajatella tällaisena, niinku, että joo, niinku e-sportsin pelaajana olisi, niinku, se olisi niinku unelmaa, että saisi vaan niinku pelata pelejä työkseen, mutta en mä halua. En halua, koska se tarkoittaa sitä, että mun pitäisi pelata vain yhtä peliä tyyliä mun elämässäni, ja niin kuin sitä pitäisi treenata ja tämmöistä, niin kuin, että mä haluan pelata pelejä niin kuin vapaa-ajana, semmoinen niin kuin rentoutumisena, kokea monia eri pelejä, monia eri tarinoita peleissä. Mä en halua pelata kilpailullisesti pelejä, mä en halua, niin kuin, ja muutenkin mä en halua tehdä töitä sellainen pelien parissa. Siinä on täältä, niin kuin, mitä mä nytkin teen töitä, mä teen, niin kuin, että vaikka mä oon niin kuin pelifirmassa töissä, ja mä teen videoita, niin kuin, pelistä, niin se on ihan fine, mutta mä en niinku haluaisi muuten niinku olla niinku vaikka suunnittelemassa, tai no siinä täytyy nyt ehkä sitäkin miettiä sitä, että jos tulisi tilaisuus, niin saattaisin ehkä mennä joskin vaikka level designeriksi, jos emme kyllä tiedä, että en mä välttämättä osaisi, mutta niinku, mut en mä sinällään haluaisi välttämättä just niinku tehdä pelejä, koska, niinku, sit se niinku, koska niinku mä haluan pelata pelejä, mä en halua niinku tehdä niitä välttämättä, mutta niinku joo, niin en halua e-sportsin parissa olla, niin kuin, jos joku noissa pitäisi valita, niin ehkä mä olisin kommentaattori, koska mä nyt kommentoin pelejä muutenkin YouTubeen, niin se ehkä, no toki nyt tietenkin mä tiedän, että e-sportsi kommentointi kuitenkin, se ei ole niin helppo kuin miltä se niin kuin näyttää, niin kuin ei ole YouTube Let's Play kommentointiikaan niin helppo, miltä se ehkä saattaisi näyttää, niin mutta joo, niin kuin, että silleen siihen mulla on ehkä eniten kosketuspinta, että mä voisin niin kuin helpoten mennä kommentaattoriksi kuin miskään niin kuin muuksi tommoseksi. Niin ehkä siksi. Mutta en haluaisi mennä myöskään kommentaattoriksi. Väinö Honkanen. Väinö Honkasella, ennen kuin mä sanon tämän kysymyksen, niin tää on vähän niin kuin tämmönen, menee ehkä vähän tuonne kuukauden kysymysosioon, mutta se oli liittänyt tuohon kuukauden kysymyksen vastaukseen tämän oma, niin kuin, tämmöisen kysymyksen niin sidoksiksi tähän sen hänen oman kuukauden kysymysvastaukseen, niin mä otin sen nyt tähän. Eli mä kysyisin kuukauden kysymyksessä sitä, että mikä on teidän seuraava peliaiheinen ostos, niin Väinö Honkanen siihen oli vastannut, että tulen ostamaan Wii U:n, koska ihan vain virtuaalikonsolin takia. Ja siitä sitten Väinö Honkanen kysyi, että Nindis, mikä on suosikki peli, jonka olet ostanut virtuaalikonsolista Wii U:lle? Niin se on, kyllä täytyy ehkä sanoa, että se on toi Paper Mario Nintendo 64:lle. Että se on erittäin hyvä Paper Mario-peli, kestänyt myös erittäin hyvin aikaa niin kuin pelinä nykypäivänä. Et nykypäivänäkin mä sen pelasin jotain, mä en muista, koska mä pelasin, mutta alle vuosi vissiin sitten pelasin sen. Olisiko ollut kesällä joskus. Niin se oli kestänyt tosi paljon hyvin aikaa. Että niin kuin ei tuntunut ollenkaan liian vanhentuneelta. Siinä ei ollut, mä en muista, että siinä ei ollut niin kuin mitään pelimekaniikkaa, mikä olisi niin kuin tuntunut siltä, että tämä tehtäisiin nykypäivänä paremmin. Et se, niin kuin, että suosittelen vahvasti niin kuin nykypäivänäkin pelaamaan Paper Mario. Et se on mun suosikki virtuaalikonsolipeli. Mutta sitten jos ajattelee tälle, niin kuin, tälle vähän niin kuin eri näkökulmasta, niin tietyllä tavalla myöskin Metroid Prime Trilogia on mun suosikkipeli, minkä olen nostanut Wii U:lle virtuaalikonsolista, koska niin kuin, että se on erittäin kallis fyysisenä, niin se oli erittäin mahtavaa, että se tuotiin Wii U:lle. Tuo on sinällään niin kuin, siinä suhteessa mun suosikki ostama peli, koska mä oon ollut niin kuin, että jes, mä pääsen ostamaan tän. Kun sitten taas niin kuin toi, se Paper Mario on ollut sanottu niin kuin pelinä se mun suosikkipeli. Mä oon niin kuin toi ollut sanottu niin kuin, että jes, mä oon päässyt nyt ostamaan ton pelin, koska nyt ei tarvitse maksaa 1 000 000 euroa siitä fyysisestä, vaan voi ostaa. Silloinkin, kun toi peli tuli sinne eShopiin, niin se oli jossain tämmöisessä alennuksessa, että sen sai puoleen hintaan. Että sai niinku kympillä
ostettu Metroid Prime trilogian normahinta siellä eShopissa on 20, mutta sitten niinku digitaalisena se on jotain, niinku, mitä, tai siis fyysisenä se on jotain niinku, 80 tai 100stakin ehkä saattaa olla, en tiedä millä se sinun sen nykyään menee. Dingoshop, ekaksi hän oli kirjoittanut pitkän tekstiseinän Yu-Gi-Oh-animesta, mutta sitten näihin kysymyksiin kun mennään, niin voit pitää tämän kuukauden kysymystä mahdollisuutena kokea koko Yu-Gi-Ohin 25-vuotinen historia pähkinänkuoressa. Kuinka jännittävää, mahtavaa. No sitten kysymykseen. Tähän alle listaan jokaisesta kuudesta sarjasta oman suosikki openingen. Sinun tehtävänäsi on rankittaa ne vähiten suosikista suosikkiin. Kerro myös perustelut valinnoillesi ja yleiset mielipiteet openingeista. Joo, täällä oli tosiaan kuusi näitä openingeja Yu-Gi-Ohista, ja käydään ne nyt läpi sieltä niin kuin huonoimmasta parhaimpaan. Huonoimpana oli, odotas mun pitää laskemaan numeron, Y-5, eli huonoimpana mulla oli semmoinen opening kuin Yu-Gi-Oh! Arc V opening 4 Trump Card. Mun mielestä se musiikki sen oli vaan tosi tyhmä. Mä en tykännyt ollenkaan siis niinku musiikista, mikä siinä niinku taustalla oli. Mä en osaa näistä ihan tuon suurempia perusosana, mutta joo, mä en tykännyt musiikista ollenkaan. Sitten sen jälkeen on sitten Yu-Gi-Oh! Xexal Opening 2 Braving. Mä en tykännyt sen biisin lauluäänestä. Mutta kuitenkin musiikki oli sitten sen verran parempaa, että se menee korkeammaksi kuin toi äskenen. Sitten on odotus tuo oli nelonen, niin sitten kuunnimi kaksi tonne. Eli Yu-Gi-Oh! GX Opening 4, Precious Time Glory Days. Se oli perusbiisi, mut vähän ehkä unohdettava biisi. Aika semmoinen perus anime poppi biisi. Sitten sen jälkeen on Yu-Gi-Oh! Opening 5, Overlap. Tähän mä olin pistänyt vaan pelkän, että perusbiisi. Ja mulla oli tähän mulla oli niin kuin, että perusbiisi. Toi äskeisen mulla oli, että perusbiisi vähän unohdettavampi. Eli niin kuin, tää on käytännössä sama kuin toi huonompi versio, mutta vaan niin kuin, vähän muistettavampana. En mä osaa sanoa, minkä takia tää on muistettavampi, mutta vähän sen muistettavampi. Sitten sen jälkeen on siitä, että toi oli ykkönen, niin sitten 2, 3. Eli Yu-Gi-Oh! 5Ds Opening 5. Road to Tomorrow, Going My Way. Se on sitten, mulla lukee tällä tämä perusbiisi, mutta vähän parempi, koska se on uudempi openingi. Koska siinä oli parempi laatu siinä videossa kuin noissa kahdessa aikaisemmassa perusbiisissä. Niin sen takia se on tässä toistiksi parhaimpana. Ja sitten parhaimpana openingina mulla sitten on Yu-Gi-Oh! The Rains Opening 1 With the Wind. Ja tää oli ihan vaan sen takia, koska tää oli varmaan uusin noista openingista. Eli se graafinen tyyli oli paras laatuisinta. Mutta jos noista musiikista puhuu noista openingista, niin noi kaikki musiikit oli mun mielestä aika samaa. Että ei noista sinällään mun mielestä mikään erottunut sellainen joukosta. Ja ei mikään ollut sinällään niin kuin selkeästi parempi kuin toinen. Et niin kuin, mä kaikki nuo openingit katoin vaan kerran, ja mä vaan laitin tuohon listaan sieltä mukaan, mitä mä katoin. Ja ne, mä en ensinnäkään yhtään edes muista noista openingista enää mitään, vaikka mä, niin mä katoin ne just ennen kuin mä tätä videoa aloin kuvaamaan. Mutta joo, sitten hän olisi kysynyt lisäkysymyksenä, että lisäkysymyksenä on, että jos joku hämärä tyyppi pimeällä kadulla pakottaisi sinut antamaan yhdelle näistä sarjista mahdollisuuden, niin minkä niistä valitsisit pelkän openingin perusteella? No se menisi tietenkin sitten tuolle parhaimmalle openingille, eli tuolle Yu-Gi-Oh! The Rains Opening 1 With the Wind, joka on se parhaimman näköinen openingi, mutta sinällään en mä kyllä antaisi noiden openingien perusteella millekään mahdollisuutta, en olisi niin kuin mikään nostanut hypeä mulle. Mä oon kyllä joskus katsonut Yu-Gi-Ohia niin kuin sellainen, kun on tullut jostain lauantain aamujen piiritystä joskus lapsena, mutta ei se kyllä oikein koskaan sytyttänyt. Okei, siinä oli katsoja kysymykset, niin mennään sitten tänne kuukauden kysymyksen parin, jossa mä siis tosiaan kysyn, että mikä on teidän seuraava peliaiheinen laiteostos. Ja tosiaan Väinö Honkasen toi kysy, tai vastaus käytiin jo läpi, hän oli ostamassa Wii U:n virtuaalikonsolin takia. Mutta sitten nämä muut, niin Raitsu
Itse asiassa kommentoin tuota Veino Honkasen kysymystä vielä, että tuota, hyvä, suosittelen kyllä. Ja mä itsekin tuota, haluan tai niin kuin mä odotan kauhulla sitä, koska Wii U:n virtuaalikonsoli varmasti sulkeutuu jossain vaiheessa. Niin tuota, odotan kauhulla sitä, kun se sulkemisilmoitus tulee, koska mä tuun ostamaan sitten varmaan aika paljon niitä pelejä sieltä. Ja mun lompakko kyllä, se kyllä huutaa jo kauhusta, kun tietää, että kun paljon niitä virtuaalikonsolipelejä mä tuun sieltä ostamaan sieltä talteen sitten, kun tietää, niitä ei voi enää ikinä ostaa sitten. Ja ei varmaan Switchillekään virtuaalikonsoleja tuu, niin sitten Wii U on sitten paras mahdollisuus ne sitten ostaa. Mutta joo, se on kyllä niin kuin, että sinällään hyvä. On Wii Ulle muutenkin tota sitten tota, jotain pelejä, mitä Switchille ei ole vielä tullut, niin kyllä mä sanoisin, että varsinkin jos Wii U tai tuo virtuaalikonsoli kiinnostaa, niin Wii U on vielä oston arvoinen, ja sitten siihen saa vielä ne Wii U-pelit, mitä ei ole vielä Switchille tullut, niin saa sitten vielä pelattaviksi siihen, ja sitten muutenkin mä sanoisin, että Wii U on paras konsoli nykypäivänä pelata Wii-pelejä, että tota, kun kaikissa telkkarissa ei välttämättä ole enää noita komponentti- tai komposiittikaapelipaikkoja, niin tota, Wii U:n kautta pystyy Wii-pelejä helpoiten pelaamaan HDMI-viuhan kautta, niin, tota, niin tota senkin suhteessa Wii U on mun mielestä edelleenkin ehkä vielä, no ei se kyllä sen täyden hinnan arvoinen se 300 € mitä se uutena on, niin sen arvon ei kyllä välttämättä ole, mutta niin kuin, en mä tiedä millä se sinnossa ne käytetyt nykyään menee, mutta niin kuin, että kyllä se on niin kuin se arvoinen, voisi sanoa. Joo, sitten Raitsu vastaa kuukauden kysymykseen, että itsellä ei tällä hetkellä ole mitään pelihaista laiteostosta mielessä. Tietokoneella mennään. Tosiaan kyllä sitten, kun nuo tietokoneen osat ei pysy ajantasalla, niin on ehkä jopa järkeämpää ostaako PS5 tai Series X, kuin ostaa uusia osia koneeseen, koska nykypäivänä nuo tietokoneen osat ovat niin kalliita. Joten voisin vastata, että PS5 tai Xbox Series X, jompikumpi äskeistä, on seuraa pelihainen laiteostokseni. Hyvä. Suosittelen Series X. Mulla on vain se tällä hetkellä. Mutta ei, kyllä se, niin kuin jos objektiivisesti ajattelin, niin kuin se ehkä Pleikkari 5 on ehkä parempi siellä, kun siellä sinne niitä eksklusiivipelejä kuitenkin tulee, mutta sellainen Game Pass on niin mahtava, että sen takia on kyllä nauttinut Xbox Series X:stä vielä nykypäivänäkin, ja on se kyllä sen oston arvon ainakin mulle ollut. Wuffeli, seuraavia laitteita, mitä tulen pelaamista varten hankkimaan, ovat joku uusista Ryzenin prossuista, GeForce GTX 1080, tai joku kiva VR-setti, Oculus Quest 2. Piti myös alun perin uusi näppis hommata, mutta Kolvi ja Tina Imuri kävivät halvemmiksi. Joo, mäkin mietin, että pitäisikö uusi näppäimistö ostaa, kun toi mun kontrollinappula tossa niin kun on lakannut toimimasta. Se on hyvin ärsyttävä, kun kontrollilla lakkaa toimimasta, kun ei pysty käyttämään vaikka Control S ja kaikkea näitä. Kun mun, tossa, kun mä editoin, niin kontrollinappula on hyvin suuri osa mun monia pikanappuloita mun tota, editointi workflowssa. Tota, mutta sitten mä tajusin, että hei, mähän voin puhdistaa tuonne, että mä puhdistan, nyt taas kaikki toimii, jes, niin ei tarvinnut ostaa uutta näppäimistöä. Sitten Nonsku, seuraa peliaiheen ostos lienee jokin seuraavista, PS5 tai Xbox Series X, sinänsä kumpikin vaikuttaa ihan hyviltä, nyt odotellessa kummalle tulee loppujen lopuksi kivemmat pelit. Mä veikkaan että Pleikkari 5 tulee kivemmat pelit, koska me ei vieläkään tietä hirveästi Xbox Series X:n peleistä, mutta se Game Pass on paras asia ikinä, niin tota, se on oston silti sen arvoinen, ainakin mulle. Sitten toisena on VR-setti PClle, olohuoneeseen kun tuli nyt konekootto, joka on tuolleensa tehokkaampi kuin PS5 tai Series X, ja jos tilaa kaikenlaiselle hujomiselle, niin voisi olla kiva. Mitä nyt tämä vaatisi vielä mielellään sen tehokkaamman näyttiksen, joita ehkä saa paremmin puolen vuoden päästä. Itse asiassa tämä lienäkin seuraava ostos. Joo, ne näyttekset on vissiin välillä kuulu juttu, että jopa vaikeammin saatavissa kuin mitä Pleikkari 5 tai Series X, ne joskus 3080 vai mitä nyt onkaan ne uusimmat näyttikset. CatGamer44. Tuun kyllä ostamaan GameCuben, koska sillä on niin paljon pelejä, joita haluaisin pelaa. Okei, mielenkiintoista. Mä en itse keksi oikein, mä itse keksi ainoastaan Thousand Year Doorin ainoana semmoisena GameCube-pelinä enää, minkä mä niinku haluan pelata, mitä ei pysty pelaamaan niinku muualla kuin GameCubella. Nyt kun toi Sunshinekin tuli 3D All-Starsiin, niin tuolla niin sekin on nyt pelattavissa. Siitä itse asiassa muistutus, eli muistakaa, että 3D All-Starsin myynti loppuu nyt tämän kuun lopussa, eli sit sitä ei saa edes eShopista enää, eikä nyt alkaa olla viimeiset mahdolliset ostamaan vielä 3D All-Stars, jos sen haluaa ostaa. Dingosop,
Seuraava laiteostokseni oli melkein Donkey Kong Pongot plus Jungle Beat -setti, koska löysin läheisestä pelikaupasta, mutta onnistuin taistelemaan ostonhalua vastaan ja kukkaroni kiittää siitä. Todennäköisesti tulen seuraavaksi ostamaan PS5 sitten, kun sille on tullut tarpeeksi must-play-pelejä. Joo. Toi on kyllä tota... Kyllä mä en tiedä, kuinka kallis toi Donkey Kong Bongot sun muut olisi ollut, mutta niin kun, jos mulla GameCube olisi, niin olisin kyllä varmasti ostanut ton Bongot ja Jungle Beatin. Ja tota... Kyllä se vaikuttaa sen verran hauskalta tota, ne Bongot että, ja semmoisen kuriositeetilta omistaa, että tota, olisi ollut kyllä hauskaa. Mutta joo, mulla GameCube ei ole, niin en olisi voinut ostaa. Mä en itse asiassa tiedä, toimiko ne Bongot viillä, että saako niitä kytketty viihin kiinni. Jotenkin mä olisin jostain muistelisin, että niitä ei välttämättä saisi. Mutta en nyt ihan varma ole. Mutta ainakin sen mä muistan, että niinku se Jungle, tai se tota Donkey Kongin se, en muista, onko se Jungle Beat vai mikä se on se tasoloikka. Ei kuitenkaan se Pong-rumpupeli, vaan se, niinku se Pongolla pelattava se tasoloikkapeli. Niin ainakaan se, kun tuli se New Play-kontrollit viile, niin sitä ei pystynyt ohjaamaankin niillä Pong-rumpuille. Mutta joo, sitten Dingosot vielä voi myös varmistaa, että kyllä pitää hommata GameCuben muistikortti, jos Ville haluaa pelata GameCuben pelejä, mitä mä tuossa viime osassa taisin vähän pohtiakin. Joo, mutta tuota, tässä oli kaikki nämä, tuota, nämä kuukauden kysymykset, niin sitten tuota, mä ajattelin, että voisin sitten, tai sitten nämä mun omat, että mikä mun seuraava pelihänne ostos on, niin moni osaa tältä pleikkari 5, mutta ei, mun seuraava pelihänne ostos on nimittäin uusi pelkkari mun niin kuin pelaamista varten, koska niin kuin, nyt kun mulla toi Next Genkin on tullut ton Series X:n kanssa, mulla ei ole HDR-telkkari, mä haluan saada itseni HDR-telkkarin, ja tuota, toi kans niin kuin, mä haluan saman saada itseni myöskin Smart-telkkarin, että nyt mä joudun aika tommosella jännällä digiboksilla pelailemaan, että tuota, jos haluan jotain telkkaria katsella, niin haluan saada Smart-telkkarin, ja haluan HDR-telkkarin, ja ehkä vähän paremman 4K:nkin, toi on aika niin kuin, vanhaa 4K-juttua, mitä tuossa on. Mutta se vaatii sen, että mä haluan tuota muuttaa isompaan kämppään, koska niin kun, et sit tietää sen, että niin kun iso telkkari sit ostaa, niin en mä nyt viitti tähän vielä ostaa uutta telkkaria. Niin tota, odotan innolla sitä, että nyt saisi niin kun töitä, että mä saisin ostaa, tai niin kun mä haluan muuttaa isompaan kämppään. Se on niin kun yksi ensimmäistä asioista, mitä mä haluan tehdä sitten, kun mä saan vakituisen työpaikan, että niin kun mä haluan ostaa tai niin kun muuttaa just niin kun uuteen kämppään. En mä niinku saan, pääsen isompaan paikkaan muuttamaan ja saa uuden telkkarin ja saa vähän pelejäkin ja leffakin vähän paremmin hyllylle, kun nyt tuollakin hyllyllä on niinku osa tolleen poikittain tuolla ja takana on asioita, että se on vähän niinku, kun ei mahu ja tuollakin niinku on niinku noiden DVD:iden päällä sit on kasa niinku noita niinku pelejä ja DVD:itä niinku tuolla ja sit mulla on niinku tuossa pöydälläkin leffa, kun ei enää mahu mihinkään hyllylle ja haluaisin muuttaa. Mutta joo, telkkari on mun seuraava pelihänen ostos. Mutta joo, sitten tota, mennään seuraavan kuukauden kysymykseen, koska nyt tota, tässä kuussa nyt tuli niin paljon uusia tota, julkistuksia, kun oli Nintendo Direct ja Sony State of Play, tässä se Pokemon Direct, niin jos ne näitä kaikkia ajattelee, niin mikä tässä, mikä Nintendo Directissä, Sony State of Playissa tai tässä Pokemon Directissä aiheutti suurimman hypen? Mitä te odotatte eniten tai mikä vaikutti kiinnostavimmalta? Kertokaa se mulle videon kommenteissa. Ja tota, voitte myös kommenteissa kysyä lisää kysymyksiä ja vaikka ehdottaa uusia kuukauden kysymyksiä. Täällä vieläkin on Dingosopin viime tai vähän aikaa sitten, viime pari kuukautta sitten ehdottamaan kysymys vielä, minkä mä tuun joskus jossain vaiheessa kysymään. Mutta tuota, joo, niin ehdotelkaa, kysykää ja vastailkaa. Ja tota, me nähdään ensi kuukauden kuulumiset videossa ja myöskin striimeissä ja videossa nyt kun kone tuli takaisin, eikä tullut blue screeni tässä kuvauksen aikana, niin pääsen tekemään myöskin videoita. Me nähdään ensi kerralla, tulkaa mukaan silloin ensi kerralla, se on moi moi!